Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Tervetuloa mukaan ajankohtaisen kakkosen Venäjä-illan suoraan lähetykseen. Mistä on kyse Venäjässä? Pitääkö sitä pelätä? Pitääkö Putinia pelätä? Miten suomalaiset ja venäläiset oikein tulevat toimeen? Tästä kaikesta puhutaan täällä studiossa ja myös chatissa, jonka löydätte osoitteesta yle.fi/kautta Venäjä-ilta. Twitterissä toimii tuttu tunniste #A2ilta. Ja nyt hetkeksi Lappeenrannan ja Tampereen kaduille. Mitä sä ajattelet tästä miehestä? No en oikein tiedä, mitä tällä hetkellä ajatella, että pelottava mies kaikin puolin. Se on aika pelottava, aina diktaattorit on aina semmoisia. Tämä mies on Putin ja se on hyvä mies. Pelottaako Venäjä sinua? Kuitenkin täällä niin paljon venäläisten kanssa tekemisissä ollaan, että ei siinä mielessä en osaa ihan pelätä Venäjää siinä mielessä kyllä, mutta tietysti se pieniä jännitteitä tuo. Putin on primitiivinen ali-ihminen, joka pitäisi tuhota tavalla tai toisella. Vaikea sanoa, aika mielenkiintoinen persona. Eikö hän ole tämä Rasputinin pojanpoika? No joo, Putin. En erityisemmin arvosta häntä hänen politiikkaansa. Pelottaako Venäjä? En osaa oikein pelätä Venäjää. Miksi et? No, nykymaailma on muuttunut. Ei enää oikein sotia varmaan aloita samalla kuin ennen. Kyllä, sitä kannattaa huolissaan olla, koska ei koskaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Että ei vähän aikaa sitten tiennyt tätä Ukraina-hommaakaan, jos ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Siinä kuultiin kansalaisten mielipiteitä. Onko pelkoon aihetta, Ilkka Kanerva? Pelätä ei kannata, ei ole tarvis tällä havaa pelätä, mutta pitää olla todella huolestunut siitä, että mitä toimintaympäristössä tapahtuu. Niin, tämä Ukrainan kriisi on nostanut pintaan jotenkin kylmän sodan aikaisia tuntemuksia. Onko Venäjä oikeasti uhka Suomelle? Jukka Mallinen. Joo, ihmiset on järkyttyneitä syystä kyllä. Venäjä on uhka. Että pienemmän naapurin kimppu on käyttää häikäilemätöntä sotilaista voimaa ja tuhottu koko Euroopan vakaussopimusjärjestelmä. Ja se koskee kaikkia Venäjän pieniä naapureita. En väitä, että kysymys on heti sotilaallisesta uhasta, mutta silloin kun suuri naapuri painostaa pienempäänsä, niin kyllä siellä näiden uhkausten eskalaation lopulla on sitten myös tämä sotilaallinen voima. Gennadi Naumov, olet ukrainalainen ja vanhempasi asuvat Kiovassa. Viimeaikaisten tapahtumien perusteella millaisia neuvoja antaisit suomalaispoliitikoille? Ukrainassa on pitkän luotto Venäjään ja pidetty venäläisiä veljeskansana. Sitten tapahtui semmoista, että Venäjä kaapasi suuret maan-alueet Ukrainasta ja sitten se provosoi lisää väkivaltaa ja konflikteja Itä-Ukrainan alueella käyttäen omat tiedustelujoukkoet ja diversantteja. Nyt venäläiset ei ole pidetty Ukrainassa veljeskansana. Ne ovat aggressoreita. Älkää luota Venäjään, älkää tehdä sama virhe. Johan Beckman, sinun kerrotaan olevan hyvin perillä Kremlin ajattelusta. Mihin Putin oikein pyrkii? No, voin sanoa siihen ainoastaan oman mielipiteeni ja oma käsitykseni on se, että hän suojelee Venäjää ja venäläisiä Yhdysvaltojen aggressiiviselta politiikalta ja Yhdysvaltojen sotilaalliselta aggressiolta ja muun muassa siltä, että Yhdysvallat on auttanut Kiovassa valtaan tällaisen laittoman juntan, jota voi hyvällä syyllä kutsua fasistijuntaksi. Ja tämä on aiheuttanut sen tilanteen, jossa tällä hetkellä olemme Suomessa ja Euroopassa. Tehdään tähän katsojia varten tällainen pieni esittelykierros. Nostakaa käsi ylös jokainen, jonka äidinkieli on venäjä. Mä voin nostaa kummankin kädet. Eli Pasi tekee siellä laskutoimitusta. 7 ihmistä. Entäs ketkä teistä asuvat tai ovat jossain vaiheessa elämäänsä asuneet Venäjällä tai Neuvostoliitossa?
13. No Tästä niin. porukasta, jota tällä hetkellä paikalla 17. Studiossa on melkoinen asiantuntijajoukko. Asiantuntijoita on ehdottomasti paikalla. Lähdetään liikkeelle tämän päivän varsin vakavista tunnelmista. Siellä Itä-Ukrainassa on Ukrainan hallitus käynnistänyt jonkunmoisen sotilasoperaation ja samalla jännitetään sitä, että mitä siitä seuraa, miten Venäjä mahdollisesti reagoi. Markku Kangaspuro, mitä Ukrainassa tapahtuu seuraavaksi? Toivottavasti tapahtuu niin, että verta ei vuodateta Itä-Ukrainassa ja Geneven neuvotteluissa suurvallat, Venäjä, Ukraina, Euroopan unioni ja Yhdysvallat pääsee jonkunlaisen prosessin, rauhanomaisen neuvotteluprosessin alle. Koska muuten tästä seuraa kyllä erittäin huonot seuraukset ukrainalaisille ihmisille, kaikki on ne sitten idässä tai etelässä tai lännessä. No, ukrainalainen ihminen, Gennadi, mikä on sinun näkemyksesi? Mitä nyt seuraavaksi tapahtuu? No, nyt on tapahtumassa semmoista, että Venäjä lähetti tiedustelujoukot ja diversanttijoukot Itä-Ukrainan. Ne valoittavat valtion rakennuksia, yrittävät valoittaa lentokenttiä. Ja Putin myös, tai Sergei Lavrov, Venäjän ulkoministeri, myös vihjaisi, että jos ukrainalaiset panevat vastaan niin kuin aseisin, voi olla vakavat seuraamukset. Mutta miten Ukraina pitää toimia, koska vastuussa tai vastapuolella on aseelliset joukot. Heillä on automaattikiväärit, heillä on rakettiheittimet, uusinta mallia RPG-30, joka on valmistettu vasta vuodelta 2013 ja ainoastaan Venäjän armeija on asestettu näillä. Marja Manninen, sinä olet ollut viikkotolkulla nyt seuraamassa tilannetta paikan päällä ja pääsit piipahtamaan nyt tänne Suomeen. Miltä sinusta on näyttänyt nuo tapahtumat tuolla Ukrainan suunnassa? No ihan ensimmäiseksi minun täytyy puuttua tähän Johan Beckmanin lausuntoon, jossa hän sanoi, että Venäjä on valmis suojelemaan näitä venäjänkielisiä, missä he sitten ovatkin, en ole missään vaiheessa, vaikka olen siellä nyt 8 kertaa käynyt tässä 4 kuukauden aikana, niin en ole havainnut sellaista suojelun tarvetta venäjänkielisille, koska heitä ei kukaan ole estänyt puhumasta venäjää, ja tuo onneton lakiesitys, joka annettiin heti, kun tämä uusi valta tuli voimaan, niin vedettiin hyvin nopeasti sitten pois, koska sillä olisi rajoitettu tämän venäjän kielen asemaa, mutta mitään tällaista suojelun tarvetta ei minun mielestäni ole ollut. Voisin vastata tuohon lyhyesti, että kysymys on nyt siitä, että Ukrainassa on helmikuussa tänä vuonna vallan kaapannut laiton juntta, joka lietsoo Venäjän vastaista aggressiota ja on ensinnäkin Yhdysvaltain nostama juntta ja Yhdysvaltain tukema juntta. Äskettäin Kiovassa vieraili CIA:n päällikkö antamassa ohjeita ja neuvoja. Ja tämä juntta uhkaa Euroopan turvallisuutta. Se on äärimmäisen epävakaa, vaarallinen ja myös aggressiivinen ja tällainen ääriamerikkalainen juntta, joka on tietenkin Venäjälle erittäin vakava uhka. Ja Venäjällä on ilman muuta täysin oikeus puolustautua tällaista amerikkalaista sotilaallista aggressiota vastaan. Että kysymys ei nyt mistään kielilaista ole pelkästään, mutta tämä juntta on tietysti erittäin myös anti-venäläinen, siis venäläisvastainen. Ja kaikki, mitä sieltä kuuluu, niin on tällaista venäläisvastaista hysteriaa. Ja on ihan selvää, että ihmiset Itä-Ukrainassa esimerkiksi ovat todella hädissään tämän asian kanssa. Aika kovia sanoja, fasistinen juntta. Mitä Jukka Mallinen sanoi tähän? Kuka siellä vallassa oikein on siellä Kiivissä? Siis Kiovassa ja Ukrainassa tapahtui spontaani kansan vallankumous korruptoitunutta hallintoa vastaan. Itä-Ukrainassa tunnetusti ihmiset on myös venäjänkieliset pääasiassa huolissaan tästä Venäjän hyökkäyksestä. Tämä ajatus, että liitytään Venäjään, se kannatus on noin 25% tai vähemmän. Mutta kun Venäjä suorittaa tämmöisen aggressiivisen hyökkäyksen, siihen kuuluu myös tämmöinen valtava niin kuin propagandamylly. Ja siis valtiolliset tiedotusvälineet on saattaneet tietysti Venäjän kansan aika hysteerisen tilan. Ja tietysti tämä propagandamylly pyörii myös tällä lännessäkin, kuten ystäväni Johan Erkki Beckman tässä juuri osoitti. Igor Parri ja Jon Hedvig. Tuossa mainittiin vaan, että siellä ei ole tosi porukka, kansa, että se ei tarvitse mitään suojelua tällä hetkellä, mutta jos otetaan esimerkiksi Baltian maat ja Latvia, mistä mä oon kotoisin, syntyisin, niin ei siellä varmaan siltä näyttänyt vuonna 1991, mutta nyt on kyllä mennyt siihen
siihen tilanteeseen, että jopa EUlta tulee noottia sinne. EUlta ei tule noottia. EU on hyväksynyt Baltian maiden kielilain. Viittaa jälleen tähän hyvin puolueellisia. Baltian maissa, Virossa ja Latviassa on laiton apartheid-järjestelmä tällä hetkellä voimassa, ja tämä Kiovan laiton vallankumousjuntta yrittää pystyttää samanlaisen apartheid-järjestelmän koko Ukrainaan. Aika kovia sanoja, jotain faktaakin tarvitsisi tämän propagandan. Siellä on viety demokraattiset oikeudet suurimmalta osalta venäläisistä, ja heitä myös vainotaan poliittisesti Virossa ja Latviassa. Se on ihan selvä asia. Ne on laittomia apartheid-hallintoja. Gleb Simonov jatkaa täältä. Aika kovia sanoja nämä apartheid, mielestä fasismi, mutta voiko näitä sanoja käyttää? Gleb? No mun mielestä tietysti silloin, kun tämmöiset suuret asiat kyseessä, niin silloin se propaganda vähän niin kuin lentää molemmista suunnista ja sitten tavallaan suurennellaan niin kuin asioita. Ja sitten varmaan itä-ukrainalaisilla on varmasti ollut pelkona nyt, kun tämä uusi hallinto on tullut ja se on antanut sellaisia julistuksia, että venäjän kielen asemaa madalletaan, niin heillä on syntynyt sellaisia pelkoja, joita sitten Venäjän valtio on käyttänyt hyväkseen ja he on niin kuin sitten tietysti antanut oman panoksen siihen, koska he on huomannut, että nykyinen Ukrainan hallinto on hyvin niin kuin heidän politiikkaansa vastainen, eli heidän on vaikutettava sitten siihen, että se Ukraina tulisi takaisin lähemmäksi Venäjää, niin tavallaan sitten nämä kaikki keinot, mitä nyt tapahtuu tuolla Ukrainassa, niin on osa sitä prosessia. Miehityksellä. Ilkka Kanerva ja sitten Jon Hellevik. Joo, täytyy, ei sen takia, että ollaan Yleisradion tiloissa, mutta kompata kaveria tässä vieressä kyllä sillä tosiasia on se, että retoriikka on nyt kyllä Ukrainaa koskien likipitäen ääriasennossa. Propagandakoneistot ovat niin kuin myllyt punaisena jauhamassa tällä havaa. Ja tämän vuoksi minusta on ääritärkeää, että kansainvälinen yhteisö voi olla siellä paikalla objektiivisimmalla mahdollisella tavalla toteamassa sen, mikä on vallitseva tilanne eri kansallisuuksia, eri kulttuureja ja eri maita edustavalla tavalla, jota Etyj juuri siellä parhaimmillaan edustaa. Siellä on satoja. Ole ystävällinen, Bergman. Mä tiedän sun tietomääräsi tässä, mutta tiedän myöskin asenteesi. Niin siellä on erittäin tärkeää, että voi kansainvälinen yhteisö tehdä tätä missiotoimintaansa ja antaa kansainväliselle yhteisölle myöskin perusteltua tietoa siitä, mitä oikeasti tapahtuu, ettei olla tämän retoriikan varassa. Sinä olet itsekin käynyt siellä, niin tuleeko sitä tietoa nyt sitten? Kyllähän mä uskon, että aika monet katsojat ihmettelevät sitä, että mihin tässä oikein pitäisi uskoa. Niin miten tästä voi erottaa sen, että mikä sitten on tasapainoista tietoa? Mä en ole maanantaina enkä tiistaina lukenut kansainvälisen mission raportteja, mutta viikonvaihteessa kyllä. Ja sain siitä erittäin hyvän kuvan, joka vastasi täydellisesti sitä oman vierailuni mukaista vaikutelmaa. No mikä se missio on, kun mä oon käynyt Ilkka kertoo nyt, mikä se kuva oli ja sitten... Voisitko vastata mulle, mikä se missio siellä on, kun mä en tiedä tästä asiasta yhtään mitään? Mä voin kertoa sulla lyhyesti joko tässä ohjelmassa tai ohjelman ulkopuolella. Se on Etyjin Euroopan turvallisuus- ja yhteistyöjärjestön monikansallinen toimenpide, jolla asiantuntijat eri Euroopan Etyjin jäsenmaista, 57 eri jäsenmaasta ovat siellä paikalla katsomassa, kuinka siellä... Ei vaan asiantuntijuuden perusteella. Asiantuntijuuden perusteella. No niin. Ja se kuva ei valitettavasti ole laisinkaan se, johon Johan Beckman täällä viittaa. Se on epäobjektiivinen kuva, tai Etyj on puolueellinen. Joo. Tässä on Sami Hyrskylahti on ollut äänessä, mutta ja Hellevik on kohteliaasti yrittänyt siellä saada puheenvuoroa. Annetaan se hänelle, Sami, saa sinä myöskin ja Jevgenina. Ilkka Kanervalle, että kun kutsutaan kansainvälistä yhteisöä tähän mukaan, niin musta se ei anna mitään, koska me ollaan jo nähty, että miten kansainvälinen yhteisö valehtelee. Miten Suomen tiedotusvälineet valehtelee tästä Ukrainan tilanteesta ja koko länsimedia ja poliitikot, niin kuin esimerkiksi Suomen ulkoministeri Erkki Tuomio. Mutta vielä tuon kielikysymykseen. On aivan selvä, että ihan alusta lähtien nämä mielenosoitukset, silloin vielä kun siellä oli nämä mukavat opiskelijat, niin siellä huudettiin torilla ryssät hirteen. Ja siellä hypittiin 10 000 ihmistä tällaisia liikkeitä, joissa sanottiin, se joka ei hypi, se on ryssä. Ja se on aivan varma, että se on ollut venäläisvastainen tämä, mutta ei pelkästään Venäjän vastainen, vaan Ukrainan venäläisten vastainen liike. Kangaspuro.
perusongelma on tietysti se, että jos Ukrainassa käsitellään asioita, kuten täällä nyt vähän haiskahtaa tämmöiseltä kylmän sodan asetelmalta tämä keskustelu, niin Ukraina ei ikinä tästä tilanteesta ulos. Ongelma on se, että ellei kansainvälinen yhteisö, ne tekijät, jotka kykenevät auttamaan Ukrainan ulos tästä. Ja se tarkoittaa silloin Venäjää, se tarkoittaa Euroopan unionia, se tarkoittaa Yhdysvaltoja, se tarkoittaa myöskin väliaikaista hallitusta. Mikä Ukraina ei ole mitään Ukraina olemassa tällä hetkellä. Sopimukseen siitä, että miten löydetään ratkaisu ja miten se konkurssikypsä valtio rahoitetaan jaloilleen, niin mistään ei tule mitään. Ei mitään Ukraina ole olemassa. Katsotaan tähän väliin nyt hieman vielä grafiikkaa. Me tuonne grafiikan, jossa näemme, miten NATO on levinnyt kohti itää. Ja tässä näette siinä sitten tämänhetkinen tilanne. Ja kysymys on, että onko Venäjällä perustellut syyt olla huolissaan ja onko tämä nämä ratkaisut myöskin osataan lännen aiheuttamia. EU haluaa levitä ja NATO haluaa levitä. Puhutaan koko ajan sitouttamisesta ja yhteistyöstä, mutta onko se kylmä sota siellä pohjalla? Jevgenina Hilden-Järvenperä. Joo, no tässä just haluaisin sanoa, että nimenomaan, että koska NATO laajeni ja tämä, mitä Ukrainassa on tapahtunut, se on tietysti puhtaasti Yhdysvaltain interventio, koska siinä mukana alusta asti on ollut USA:n ulkoministeriö. Victoria Nuland on käynyt itse jakamassa näitä pikkuleipiä siellä Maidanilla ja on todennut, että siihen Ukraina olisi sijoitettu $5 miljardia tähän, että hän siis totesi ihan julkisesti. Ja sitten siellä Ashtonkin kävi jakamassa näitä pikkuleipiä. Ja sitten USA:n suurlähettiläs oli myös mukana siinä, ja mikä paljastui heidän kirjanvaihdosta, eli just Pravi Sektor kanssa, eli USA:n suurlähetystö oli koko ajan ohjaamassa sitä. Eli siinä on siis USA:n interventio. Ja totta kai ja länsimaat valitettavasti ovat mukana tässä niin USA:n kelkassa, eli Pax Americana paradigmassa, eli vaikka oman niin etua vastaisesti. Ja vielä tästä kieliasiasta. Eli esimerkiksi Julia Timoshenko hän sanoi, että ensin hän sanoi, että ne itä-ukrainalaiset pitäisi eristää piikilankalla. Sitten hän sanoi keskustelussa, joka on vuotanut julkisuuteen, että ne täytyy pommittu tuhoaseilla. Sitten on vielä kansanedustaja Farion Svoboda-puolueesta, joka on profasistinen puolue. Ja se oli moitittu ja oli annettu lausunto europarlamentissa Svoboda-puolueesta ennen, mutta nyt se jotenkin hyväksytään. Ja se Farion sanoi, ensin hän sanoi, että Itä-Ukrainan ihmiset ovat oliot, jotka ansaitsevat vain kuoleman, ja sitten hän sanoi, että jokainen, joka puhuu venäjää, on miehittäjä. Yksi asia kerran. Onko tässä nyt kysymys, tämä on niin hurjaa, onko tässä nyt kysymys Yhdysvaltain interventiosta vai jostain muusta Ukrainasta? Mä oikeastaan vien yleiselle tasolle. Me siis puhutaan entisistä Neuvostoliiton tasavalloista, kaikista, jotka ovat vuonna 1991 lähteneet purjehtimaan vapaaseen maailmaan. Ja tämä kivinen tie kohti uudenlaista yhteiskuntaa on erittäin kivinen ja mutkikas. Eli tällä tiellä tapahtuu horjumisia, kriisejä, kompastuksia. Saapi olla, että sellaisia ongelmia, kun maa etsien omaa identiteettiä ei pysty vielä hyväksymään sitä omaa historiaa, joka sillä on osana Neuvostoliittoa ja sitä ennen osana venäläistä keisarikuntaa. Eli mä haluan muistuttaa täällä, että kun me yritetään tuomita näitä maita, niiden hallituksia ja sitten rakennetaan kaikenlaisia versioita siitä, kuka vaikuttaa ja missä. Pitää muistaa, että niillä mailla kaikilla ja myös Venäjällä on edessä hirveän vaikea tehtävä, se muuttumistehtävä. Ja pitää oikeastaan antaa aikaa ja tarjota tukea siinä mielessä, että miten ne voi omaksua demokraattiset mekanismit yhteiskunnan kaikilla tasolla, eikä vain sitä seremoniallista osaa, johon kuuluu esimerkiksi vaalit, mutta sitten puolueista ei ole vielä minkälaista ideaa, että mikä on puolue ja mistä se juontuu se puolueen historia, kun sen verran mä oon perehtynyt Suomen historiaan, niin Suomen puolueet ovat 100 vuotta vanhoja. Mä haluan Suomen historiasta kysyä. Puheenvuorot vähän lyhyempinä ja Lauri nyt kommentti tästä Ukrainan tilanteesta. Siis voin mennä tuossa Polinan kanssa aika samoille linjoille, että muutosta siellä on käynnissä ja muutoksessa totta kai rapatessa roiskuu, mutta ei niitä ihan näin rivikansalaisena sitten taas kun pyrkii seuraamaan tosi aktiivisesti molempia medioita, niin
vähän alkaa oikeasti suututtaa se, että ylipäätänsä me lietsotaan meidän keskustelulla sellaista vastakkainasettelua. Sellaista maailmaa, jonka me on historiakirjoista lukenut ja uskoin, että se olisi jo ohi. Ja nyt yhtäkkiä kuukauden sisällä meillä on ihan tosi mustavalkoinen maailma ja ne ihmiset on kokonaan unohdettu. Niin pyydän sitä ylipäätänsä tässä keskustelussa ja keskustelijoilta, että niinku fasisteja ei ruvettaisi niinku ratsastaan niillä tunnepitoisilla sanoilla, vaan ihan oikeasti yritettäisiin auttaa sitä aluetta, joka on selvästikin kriisissä tällä hetkellä. Euroopan neuvosto, joka julisti Svoboda-puolueen fasistiseksi 2012. Ne on fasisteja. Siellä jokainen julistaa tällä hetkellä puolin ja toisen kaikkea. Euroopan neuvosto päätöslauselmassaan. Ja siellä palvotaan Ukrainassa, ihannoidaan Stepan Banderaa, joka on juutalaisten murhaaja, juutalaisten joukkomurhaaja Stepan Bandera. Varmasti jokaisessa maassa on valitettavasti. Katsojien kannalta olisi kauhean hyvä nyt, jos mentäisiin puheenvuoron Juhan Beckman, puheenvuoroja pyydetään. Ja mä haluaisin myöskin tässä nyt sanoa ehkä järjestäjien puolesta, että me ollaan nyt kutsuttu tänne myöskin niin sanotusti, niin kuin iltapäivälehdistä saimme lukea, niin kuin Putinin kannattajia Putinista. Ja mä toivoisin kuitenkin, mä yhdyn nyt tähän Laurin lausuntoon. Mä esimerkiksi sen, mikä Putinista, vaikka mutta on sillä tavalla niin kuin iltapäivälehdessä niin kuin mainittu. Nyt on Sami minulla puheenvuoro. Että me ollaan tilanteessa, jossa on siis todellakin niin kuin todella jyrkät mielipiteet, todella jyrkät sanomat. Koitetaan hakea jotain keskikenttää, koitetaan olla huutamatta yksioikoisia iskulauseita ja koitetaan ymmärtää toinen toisimme. Sen takia täällä on studiossa myöskin Putinin kannattajia, että he eivät ole Suomessa oikein päässeet ääneen. Nyt pääse, mutta olkaa sen arvoisia. Ja nyt on Maria Mannisen puheenvuoro. Minä haluaisin puuttua siihen, että oliko tämä joku Yhdysvaltain interventio, niin seurasin tätä mielenosoitusta siellä Kiovan Maidanilla aivan alusta asti. Ja se oli kyllä aivan selvästi tällainen omaehtoinen ihmisistä itsestään lähtevä mielenosoitus, jonka takana oli syvä tyytymättömyys tilanteeseen maassa. Osittain. Ja silloiseen johtoon. Osittain kyllä. Hieno lausunto, osittain kyllä. Ja nyt Maria jatkaa. Hyvä, niin, tällä tiellä. Ja myöskin voi sanoa, että siihen, totta kai tietenkin siihen valtavaan korruptioon, ja tämä tyytymättömyys kohdistui koko siihen valtakoneistoon ihan ylhäältä alas saakka. Osittain ja sitten kaikki muut tahot tulivat siihen mukaan paljon myöhemmin. Siihen tulivat yhdysvaltalaiset, siihen tulivat nämä oppositiopuolueet, jotka huomasivat, että tässä on... Mitkä on yhdysvaltalaiset? Miten ne tuli ne yhdysvaltalaiset? Maria puhui, siitä puhuivat muut. Mutta minä näin itse, miten tulivat nämä 3 oppositiopuoluetta ikään kuin hyödyntämään tätä kansanjoukkoa, joka siellä osoitti tämän tyytymättömyytensä asioiden tilaan. Tämä oli se lähtökohta ja kaikki muu on tullut sen jälkeen. Nyt antaa Sami Hyrskylahdelle tässä puheenvuoro, kun hän on yrittänyt monta kertaa päästä ääneen, että mulla oli tässä ja muut ei keskeytä. Jokaisen niin kuin sanan voisi niin kuin nähdä myös toisella tavalla, mutta luin tässä eilen just siitä, että kun nämä ihmiset ja organisaatiot ja kansainvälinen yhteisö ja mitä ikinä, mitkä siellä on auttamassa, niin tässä tuli nyt virallisesti jo data esimerkiksi Irakin sodasta, niin siellä on, oliko se nyt 500 vai 600 000 ihmistä tapettu ja siellä oli tämä sama Yhdysvallat ja Eurooppa ja mitä ikinä niin kuin auttamassa, viemässä demokratiaa, niin eikö ne ole siellä sitten ihmisiä? Eli me puhutaan jostain niin kuin 10,000 kuolleesta ja niin kuin meillä on 500 000 niin kuin tapettua ihmistä siitä, että sinne on menty kanssa niin kuin hääräämään. Niin onko ne niin kuin asiat jotenkin niin kuin irrallisia, että me ei voida sitä niin kuin katsella tätä asiaa niin kuin myös, niin kuin, että tämä on joku tämmöinen erillinen konflikti? Et liittyykö tämä koko niinku kuvio, onko Irakin sota ja niinku Ukrainan sota, niin onko se niinku samassa jutussa vai onko se niinku kirjastossa eri hyllyssä ja niillä ei ole mitään tekemistä toistensa kanssa? Kuitenkin siellä on samat toimijat ainakin puoliksi mukana. Onko nämä maat muuttunut sen jälkeen? Mitä sanoo niinku politiikan tällainen niinku ulkopolitiikan asiantuntija? Onko se Yhdysvallat Irakissa ja Yhdysvallat tänä päivänä Ukrainassa, niin onko se joku ihan täsmälleen eri niin kuin organisaatio? No, politiikan ammattilainen vastaa nyt sitten, ja sitten Markku. Joo, siis on ihan selvää, että mittaa voidaan ottaa historiassa miten kaukaa tahansa. Mä tässä satuin huomaamaan, että koko Neuvostoliiton olemassaolo esimerkiksi on asetettu kyseenalaiseksi.
ja koko stalinistisen hallinnon olemassaolo on asetettu kyseenalaiseksi, että se on ollut laitonta hallintoa kaiken kaikkiaan. Jos me rupeamme mittaamaan, mitä se hallinto sai tuhoa ihmiskunnalle aikaisemmin, se liittyy Irakin sotaan? Kenellä on ikään kuin vastuu niistä tehtävistä? Ei täällä kannata sillä tavalla tätä asiaa lähestyä. Meidän pitää suomalaisina koittaa löytää sellaiset mallit, jossa kansainvälinen diplomatia ja poliittinen dialogi, poliittinen vuorovaikutus ja keskustelu, asioiden kanssa sopiminen, sovittelu ovat se tie, jolla tämä kriisi on laukaistavissa ilman, että sieltä alkaa veri vuotaa ja sota syttyä. Elina, mitä sinä ajattelet, onko tässä vielä rauhanomaiselle yhteistyölle ja ratkaisulle joku tila? No kun katsoo, miten tämä keskustelu täällä edistyy, niin on vähän vaikea uskoa, että voisimme löytää niin kuin rauhallisen tien siitä, mutta kyllä minkä takia? Minä kyllä uskon, että suurin osa ihmisistä maailmassa, myös Suomessa ja Venäjällä ja Ukrainassa haluaisivat, että se rauhallisesti löydettäisiin mahdollisuuden niin kuin päästä tästä kriisistä ja lähteä eteenpäin rakentamaan kukin omaa maata. Ihan oikein. Igor, joo. Niin tuossa insertissä oli hauska tuommoinen kartta, niin kun puhuttiin, että kylmä sota on loppunut ja niin poispäin, mun mielestä kylmä sota ei missään vaiheessa loppunut. Amerikka on tietoisesti johdattanut NATOa, levittänyt kätyrimaitaan kohti Venäjän rajoja niin kuin toistuvasti tähän saakka. Etkö sinä usko siihen, että olisi ollut aito halu yhteistyöhön, että se on ollut kätyrimaita, jos on haettu oikeasti niin kuin eurooppalaista yhteistyötä ja eurooppalaista Venäjää? Onko se sama yhteistyö, joka on vienyt Suomelta niin kuin 100 miljardia euroa? Siis, mä en usko kyllä, että luultavasti kyllä siellä on varmasti sitä pelkotilaa, mutta kun pelottaa, niin silloin tekee vääriä päätöksiä. Niin mutta probleeman tässä on se, että Venäjä on nyt vihdoinkin tarpeeksi vahva ja uskaltaa sanoa, että nyt niin kuin riittää, että ette vie Ukrainaa, meidän naapurimaata, tuohon mehiläispesään tai mikä onkaan jotain roskaa. Niin tämä on se probleema, että niin kuin nyt vihdoinkin on tarpeen, nyt on oikein hetki niin kuin pysäyttää tämä koneisto. Ja nyt lyhyitä puheenvuoroja Joonille luvattiin ja sitten Markku olla ja välillä samaa mieltä, mä Kanervan kanssa samaa mieltä, että pitää korjata Neuvostoliiton aiheuttamat vääryydet. Ja tässä pitää muistaa, että nämä Itä-Ukrainan alueet, missä venäläiset, ei venäläismieliset, vaan venäläiset, koska ne on venäläisiä, missä nyt on noussut tätä laitonta hallitusta vastaan, niin ne liitettiin ne alueet nykyiseen Ukrainaan 1918. Sitä ennen ne oli pelkkää Venäjä, ihan emo-Venäjä. Sen takia ne ihmiset on siellä venäläisiä. Ja se on tässä ongelma. Kangaspuro. Tässä on vähän koko Ukrainan kysymyksessä semmoinen ilmiö näkyvissä, että tämä kipuilee sellaista Neuvostoliiton hajoamisprosessia, joka tapahtuu aika hallitsemattomalla tavalla. Tai Yhdysvaltojen hajoamisprosessia. Samalla jos nyt länttä halutaan jostain arvostella, niin mä sanoisin, että lännen suurin virhe oli se, että me ei hajotettu sotilasliitto NATOa, vaan sotilasliitto NATO lähdettiin rakentamaan ikään kuin uudelle pohjalle. Se venäläisten kipuilu tässä on se, että niin kuin me hyvin tiedämme, Saksojen yhdistymisen ohessa Neuvostoliitolle luvattiin, että NATO ei laajene itään. Ja se on se, mitä Neuvostoliitossa palvellut Yhdysvaltojen suurlähettiläs Matlockin totesi, että venäläisiä on vähän kohdeltu tässä kuin häviäjinä. Ja ne ei ole mukana nyt tässä sotilaisen turvallisuuden rakentamisessa oikeastaan olleet millään tasolla. Ja se on tuottanut myöskin nyt Ukrainaan sellaisen tilanteen, että siellä käydään tällaista pientä kovan turvallisuuspolitiikan sotaa, etupiiritaistelua lännen ja Venäjän välillä. Eikä tässä nyt oikein pääse syyttämään sen enempää venäläisiä kuin länttäkään kauhean paljon. Et sanoisin, että koko sotkun alku kyllä juontaa juurensa siitä, että miten Ukrainassa Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen asiat lähti. Hellevikille sanoisin vielä, että jos me lähdetään historiaa kelaamaan taaksepäin, niin mä en kyllä näitä rajoja lähtisi historian mukaan muuttelemaan. Että kohta me ollaan sitten osa Venäjän imperiumia tai sitten ollaanko me Ruotsin imperiumissa vai miten tämä sitten rakentuu? Meillä on tähän yksi pieni elävöitys tarjolla. Niin, historian kelaamista taaksepäin. Johan Beckman, sinä olet kirjoittanut viime kuussa blogissasi, purit Iltalehdelle annetun haastattelusi sensuroimattomana
otsikoit sen siihen tyyliin, että Leninin ja Stalinin allekirjoittamassa Suomen itsenäisyyden myöntämispaperissa vuodelta 1917 on erilaisia virheitä. Ja kerrot epäileväsi paperia pätemättömäksi ja uskot, että asiaan varmaan palataan. Mitä tarkoitat tuolla lausunnolla? No, tarkoitan sitä, että siinä todella on erilaisia virheitä. Siinä on kirjoitusvirheitä, pieniä asiavirheitä ja kaikkea muuta, mutta se nyt ei varmaankaan ole nyt olennaista tämän Suomen itsenäisyyden. Mikä on olennaista? Onko se että Suomenkin itsenäisyys on niin kuin kyseenalainen? Että jos historiassa mennään tuolla lailla taaksepäin, niin sitten pitää kyseenalaistaa meidän itsenäisyytemme? Ei, minun tietääkseni kukaan ei ole kyseenalaistanut Suomen itsenäisyyttä, ei Venäjällä eikä Suomessa. Ja jopa Venäjän yhteydessä Suomi oli itsenäinen ja jopa perussuomalaisen kansanedustajan Reijo Tossavaisen mielestä Suomi oli Venäjän yhteydessä itsenäisempi kuin nyt. Miksi sinä kirjoitat tuollaiset tekstit, joka luo sen kuvan, että Suomen itsenäisyys on pätemätön ja siihen palata? Eikö se ole niin uhkailua? Ei siinä niin sanottu, että Suomen itsenäisyys on pätemätön, mutta siinä käsiteltiin tätä Leninin myöntämää Suomen itsenäisyyttä, josta nyt paljon on keskusteltu. Me ollaan otettu tuossa ruudussa näkyy lainaus siitä sinun blogistasi. Epäilen sitä paperia muutenkin pätemättömäksi. Olit itse sen kirjoittanut. Mitä tuohon sanoi esimerkiksi Ilkka Kanerva? Tämä on oikeastaan tässä joutunut itsekin miettimään, että millä asenteella tähän suhtautuu, koska tämä nyt ei mene oikeastaan edes opiskelijoiden vappulehtenä todesta, sillä tämä menee jo niin äärilaitaan tämä tulkinta, että jos se näin olisi, kun Johan Beckman tässä sanoo, niin melkein voisiko sanoa, että jos olet mielestäsi oikeassa, niin lähdepä hakemaan sitten sieltä Venäjältä vaikka Suomen maksamia sotakorvauksia takaisin. Eihän se näin, hyvä veli, voi mitenkään mennä, että sä rupeat epäilemään, että historia, joka on toteutunut, jonka kautta esimerkiksi meidän valtiollinen itsenäisyytemme on syntynyt, että se olisi pätemätön jonkun ihme kirjoitusvirheen takia. Ei tämä maailma kuule asetus sen mukaan, että me ruvetaan epäilemään sitä, että oliko Kopernikus olemassakaan. No ensinnäkin tässä ei aseteta kyseenalaiseksi Suomen itsenäisyyttä, eikä sitä kukaan ole missään asettanut kyseenalaiseksi. Mutta miksi sillä käy teksti, josta syntyy sellainen mielikuva? Mutta onko tämä nyt se mielikuva syntyy nyt teissä, ja itse asiassa kun kuuntelen Ilkka Kanervaa, niin syntyy mielikuva, että hän on Amerikan Yhdysvaltain edustaja. Hän puhuu kaikista asiasta täsmälleen Amerikan Yhdysvaltain intressien mukaisesti. Joka on täysin pöyristyttävä asia. On täysin pöyristyttävää, että meillä istuu eduskunnassa ihmisiä, jotka on Amerikan Yhdysvaltain edustajia, jotka käsittelee asiaa puhtaasti. Saanko mä kysyä sulta, Juhan, ihan vilpittömästi, että kun sä toimit tällä tavalla, niin onko sulla oikeasti sellainen ajatus mielessäsi, että jos tällainen ajattelutapa saadaan valloilleen, niin silloin olisi helpompi sen tavoitteen toteutuminen, että Suomi olisi osa Venäjää? No ensinnäkin ymmärrän kysymyksen. Suomi ei ole osa Venäjää. Suomi ei ole koskaan ollut osa Venäjää. Suomi on ollut Venäjän yhteydessäkin autonominen alue, joka muun muassa perussuomalaisen kansanedustajan Reijo Tossavaisen mielestä oli Venäjän yhteydessä itsenäisempi kuin Euroopan unionissa. Mutta kumpaa maata palvelet, Suomea vai Venäjää? Sinä palvelet Yhdysvaltoja. En. Lauri opiskelee valtio-oppia. Onko teidän vappulehdissänne tällaista tekstiä? No katsotaan, jos tämä menisi vaikka meidän vappulehteen. Ei nyt suinkaan. Ihan oikeasti jälleen kerran korostan sitä, että ei minulle kukaan maksanut mistään mitään, että minä mitään jotain puhun. Ja jos esimerkiksi Ilkalla on jotain mielipiteitä, niin hänellä sitten vaan on sellaisia mielipiteitä. Oletko se Ilkka vai? En ole Ilkka, mutta jotenkin ymmärrän niin myös Ilkan ajatusmaailmaa. Sitten toisaalta myös Igorkin. Ihmettelen tosi kovasti, että puhut noista muistakin Euroopan maista niin kuin Naton jonakin kätyrimaina. Tällainen kätyripuhe pitää vaan unohtaa, koska jos me lietsotaan tätä keskustelua vaan lisää ja lisää, niin se muuttuu just tällaiseksi, niin kuin se tässä tilassa on. Ja sitten media heijastaa automaattisesti kansalaisten mielipidettä, se heijastaa automaattisesti meidän poliittista ilmapiiriä. Nyt vaan tämä asia ja kriisi kuntoon, ja sitten voidaan rakentaa sitä yhteistyötä siitä, mihin jäätiin joskus 5 vuotta sitten. Sunna Kymäläinen äskettäin kauhisteli myös tätä keskustelua. Sano kansanedustajana siellä takarivistä myös oma näkemyksesi. Kyllä täytyy hämmästellä tätä keskustelua ja näitä kovia sanoja, joita tässä on kuulunut, ja ylipäätänsäkin ihmettelen sitä, että täällä syytetään kansanedustajaa
usalaiseksi tai yhdysvaltalaiseksi. Ihan kun olisi vain kaksi vaihtoehtoa olemassa, että joko olet usalainen tai sitten olet venäläinen. Että on niinku hassu niinku asetelma siltä osin. Täytyy muistaa, että Venäjä on itse panostanut puolustukseen varsin voimakkaasti. On luontevaa, että Eurooppa miettii, naapurimaat, pienet maat siinä vierellä miettii omaa puolustustaan. Ja on hassua ajatella, että sitä mukaan kun NATO leviäisi, niin sitä mukaan myöskin niinku Venäjä tai Yhdysvallat ikään kuin olisi hyökkäämässä Venäjälle päin, josta tässä aiemmin keskustelussakin kuultiin. Tervetuloa Venäjän sotilasliittoon sitten. Kääntääkö tässä katseet vähän? Meillä on viime aikoina ollut myös vähän toisenlaisia Venäjä-uutisia. Kirkkoperformanssistaan maailmankuuluksi tulleen Pussy Riot-ryhmän 2 jäsentä oli muutama viikko sitten hampurilaisravintolassa Nizhny Novgorodissa, ja kuinka sitten kävikään. Прихожане ползут на поклоны, призрак свободы на небесах! И пройдут отправиться в мир каталог! Суки, блядь! Эй! Вон из города, блядь! Суки ебучие, блядь! Нахуй из города! Ай, блядь! Эй! Мы сейчас милицию будем! Охрана! Ой, что сюда? Приезжай, блядь! Охрана! Не приезжай еще больше, блядь! Нам не нужно вот это всякое лохнете здесь в городе. Вы зачем? Вы нам объясните, зачем вы сюда? Вы нам здесь не нужны. В Америку! Вы нам здесь не нужны. Нам понятно. Вам непонятно? Езжайте. Вон из города, отсюда. 10 мужиков напали на 2 девушек. Очень круто, да. Ваше присутствие. Молодцы. Позор! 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 Мы едем туда поддержать их. Едем для того, чтобы предоставить им также адвоката и судиться в колонии. Niin Igor, tämä on nyt se kohta. Sinulla on Pyhän Yrjön nauha myös rinnassa. Onko tuo se tapa, millä venäläinen mies kohtelee nuoria naisia? Minkä takia hän on just venäläinen mies, jota näytettiin tuossa? Niin, hyvä, tai en tiedä, onko hyvä kysymys, mutta pointtina on vaan se, että pelkästään tuosta musiikillisesta laadusta olisi pitänyt kyllä pitää nämä erät neidit vankilassa vähän pidempäänkin. Ja Toteat muusikkona. Joo, ja Pyhän kirkko on änkimisessä niissä kledjuissa. Toi video on muutenkin siis, jos nämä kaverit olisi nähnyt, että niitä kuvataan, ne olisi käyttäytynyt noin, koska Venäjällä niin naista kohdellaan paremmin kuin tämän Suomen tasa-arvoisessa maailmassa. Mutta mikä tuon sitten se, että nämä tyypit oli siis osa Pussy Riotia luultavasti. Olen itse maksanut tästä videosta. Niin, jos ei mennä tähän pelkästään nyt tähän hampurilaisravintolan tapahtumiin, vaan suhtautumiseen tähän Pussy Riotiin. He saavat vankilatuomion tuosta kirkkoperformasta. Antti Kurhinen, mitä mieltä saat Pussy Riotista? Siis toi on vähän liioiteltu tuommoinen käyttäytyminen, mikä tuossa videolla äsken ja näytelty. No siihen mä en niin rupea, mutta siis se, millä tavalla ne käyttäytyy kirkossa. Eli mun mielestä se on vähän niin kuin ylimitoiteltu, koska jos otetaan jonkun just tommoinen vähän etelämaalainen kulttuuri tai arabimaita, niin jos tuolla tavalla siellä joku käyttäytyy, se menisi moskeijaan, niin niiltä katkottaisiin päät saman tien, kivitettäisiin. Ja kumminkin Venäjällä uskonto on aika tärkeä juttu, niin kuin varsinkin vanhemmilla ihmisillä. Ja kun käyttäydytään tuolla tavalla, niin mun mielestä se on aika pieni jopa rangaistus, että ne saa vankilatuomioon. Onko tämä nimenomaan, että kun he menivät kirkkoon esiintymään, niin se oli se mun mielestä tässä on nimenomaan se kyse, kun silloin kun oli Neuvostoliitto, niin kirkkoja hävetettiin, muutettiin käymälöiksi ja häväistettiin ja se oli niin kuin tavallaan kiellettyä se uskominen, vaikka tietysti miten sielläkin oli uskovia oli tietysti maan alla ja se toimi hyvin ja ihmiset oli niin kuin vahvasti tosissaan uskossa ja usko. Niin nyt tässä on varmaan niin kuin sit ylireagoitu Venäjällä, koska sitten Neuvostoliiton romahduksen jälkeen sitten on taas saanut uskoa, niin se mitä he teki tuolla kirkossa, niin se tavallaan niin kuin nosti varmaan semmoisia muistoja Neuvostoliiton ajolta, jolloin niin kuin ihmiset niin kuin ylireagoi siihen, mitä he teki, vaikka se ei olisi niin kuin ansainnut välttämättä niin kuin minkäänlaista vankilatuomiota, jonkun näpäytyksen, varoituksen tai jotain muuta, mutta nimenomaan sit historian takia, mitä kirkoilla on tehty Neuvostoliiton aikana, niin sen takia siihen reagoitiin vahvasti. Ja tietysti yksi tekijä oli se, että siinä oli Putinin häätämisestä kyse, eli sillä oli joku osa myös. Kertooko Pussy Riotin kohtelu toisin ajattelujen kohtelusta
ylipäänsä Venäjällä? Mitä Polina ajattelee? Mä haluaisin vaan täsmentää, että etenkin nyt ortodoksisesta kirkosta rakennetaan vahva pilari Venäjän uudelle ideologialle. Ja pussirajoitin teko katsottiin iskuna ideologia eikä varsinaisesti vaan kirkkoa ja uskoa vastaan. Ja tietenkin miten nämä nuoret miehet siellä käytäytyvät, se kertoo myöskin siitä, että kansan yleinen aggressiotaso nyt syystä tai toisesta, voimme ehkä puhua niistä syystä, jos vaan on aikaa, että se aggression taso on niin korkealla, että ihmiset eivät vaan edes malta, eivätkä ajattele, minkälaisia seurauksia sellaisella käyttäytymisellä voi olla. Eivät ne edes tajua, että mitä ne on oikein tekeillä. Jukka Malja, sinä tunnet venäläisiä toisin ajattelijoita. Joo. Otetaanpa tuo venäläisyyden pitkä linja, ortodoksia. Siihen kuuluu myös tämä Jumalan hullu, Kristuksen tähdellinen houkka. Venäjän kirkon tämän skisman perustaja, esipappi Avakum, vanhauskosten perustaja, niin hän järjesti tätä väärää metropoliittaa Nikodia vastaan, vastaavia performansseja myös alttarilla. Ja hän kertoo suuremoisissa muistelmissa, toivottavasti olette lukeneet. Koska tämä siis tapahtui? 1600-luvun puolivälissä. Eli sen takia siis tämmöinen uskonnollinen absurdismi kuuluu kyllä venäläisen perinteeseen. Jos puhutaan repressioista, niin lain mukaan pussirajat järjesti tämmöisen provokaation, eli huliganismia, josta maksimirangaistus olisi ollut 15 vuorokautta arestia, ei suinkaan vuosi vankilaa. Mutta tietysti ennen kaikkea tämä filmi kertoo siitä terrorin ilmapiiristä, joka vallitsee tällä hetkellä Venäjälle. Eli siis kaikkea jopa järkevää keskustelua ja järkevää militarismin kyseenalaistamista vainotaan ja uhkaillaan suunnilleen tällä tapaa. Esimerkiksi Venäjän johtavat rock-muusikot, Grebenshikov, Makarev, Shevchuk on joutuneet kadulla häirinnän kohteeksi sen takia, että he on kyseenalaistaneet tämän militarismin. Nyt tulee paljon sellaisia nimiä, mistä täällä kaikki Suomessa katsojat ole kuulleet. Mutta Maria Oksaselta haluaisin kysyä, että mitä ortodoksikirkon merkitys on tänä päivänä venäläisten arvomaailmassa, sinun näkemyksesi mukaan? Kyllä se tuo ortodoksin kirkon vaikutus nousee koko ajan. Ihmiset alkavat olla niin uskovaisia, jopa liikakin. Kyllä minä olen sitä mieltä, että ne jutut kyllä ne laulavat noin kirkossa, mutta ennen laulavat kyllä se toi vankilan asti. Kyllä se vähän liikaa ne saivat. Laulaminen kyllä vaikka missä. Ei vie vankilaan. Mutta onko kuitenkin niin, että jos he eivät olisi kirkossa laulaneet, niin Putin olisi saanut pilkata? Mitä ne vain laulaneet, eikä mitään muuta tehdä. Jos saisin, eli ensiksi, mitä he laulavat kirkossa, ei ollut Putinista. Eli mitä oikeudessa oli esitetty, sit heidän asianajan toimisi, siis heidän asianajan esitti. Siinä ei ollut yhtä sana Putinista. Siinä oli vain kiroilua ja Jumalan piukkaa. Ei huutoja, ei yhtään mitään poliittista viestiä. No, saako Putinia pilkata? Siis just, mutta ei kirkossa. Minkä takia jotain pitää pilkata? Mikä tämä pilkkausjuttu? Onko tämä joku länsimaisen... Se ortodoksen tosiaan voi loukata varmaan paljon ortodoksia. Anteeksi, tuossa tekstissä ei ollut kirosanoja. Mä haluaisin sanoa, että tämä koko pussirajoite-asia ei kerro niinkään Venäjästä kuin lännen mediasta. Koska miten tällaisesta vähäpätöisestä asiasta on tehty tällainen asia, kun joka päivä maailmassa tuomitaan kuolemaan ihmisiä. Kuolee 20 000 lasta joka päivä nälkään. Samana viikkona, kun pussirajoite sai tämän 2 vuoden tuomion, niin teksasilainen opettaja sai 5 vuoden tuomion vain siitä syystä, että hänellä oli ollut seksiä aikuisten iässä olevan opiskelijoiden kanssa. Siitä ei puhu kukaan. Eli tämä on lännen mediatapahtuma, tämä pussirajoite. Sami, sinä olet Pietarissa, olet taiteilijapiireissä. Kerro sä vähän näkemys sieltä, että mikä siis pussirajoite, onko näkyykö samalla tavalla kuin tällä lännessä? Koko itse asiassa se tarina, mitä täällä käydään, niin se on täysin vieras. Että kun mä asun Pietarissa ja mä siellä ollut jo 19 vuotta, niin en mä löydä mitään oikeastaan liittymäpintaa tähän. Ja yksi asia, mistä me tässä aikaisemmin puhuttiin, mä haluan kuitenkin palata siihen vielä, puhuttiin Leninistä, niin sitä mä olen esimerkiksi pohtinut hyvin paljon, että kun Suomessa
ollaan tällaista niin kuin neuvostokauhua ja Putin on niin kuin uuden Neuvostoliiton johtaja, niin sitten samaan aikaan musta tuntuu, että eikö se ollut täällä just se niin kuin Lenin niin kuin Suomessa ja niin kuin sitä hyysättiin ja sitä jeesattiin niin kuin tämän niin kuin Neuvostoliiton niin kuin duunaamisessa. Niin miten se niin kuin meni se homma, että minkä takia se sitten oli täällä ja sitten yhtäkkiä se synnyttikin sen, mitä sitä niin kuin pelätään, että kun pyydetään Baltian mailta, pyytää Venäjältä korvauksia niin kuin siitä, että Neuvostoliitto on synnytetty, niin mun mielestä Suomi voitaisiin liittää tähän samaan niin kuin ketjuun. Elina Kusatinski sanoi sen. Ei sä osaat eikä vastata, Elina, että mikä tämä Leninin niin kaksoisrooli? Nyt puhutaan, oliko se myös niin kuin on Venäjällä kansalaisaktivismia? Onko Venäjällä mahdollista olla meikäläisten kansalaisaktivisti, toimia ikään kuin kriittisen äänenä? Mä luulen, että siellä on vähän erilaista kansalaisaktivismia kuin täällä, mihin me olemme tottuneet. Kuitenkin täällä lähdetään siitä, että kansalaisaktivistit tekevät jotain, jotta vallan kanssa sovitaan tai tehdään aloitteita ja käydään niin kuin dialogia. Niin Venäjällä mun mielestä ei ole vieläkään päästy siihen, että olisi nimenomaan tämmöinen vuorovaikutus vallan ja kansalaisaktivismin. Polina nopeasti vielä sitten. Oikein pieni havainto Venäjän kansalaisaktiivisista toimenpiteistä. Eli nyt siellä alkaa kasvaa sellainen liike, että hyväntekeväisyysliike. Autetaan syöpäsairaita, autetaan sairaita lapsia. Ja moni on jo huomannut, että se on ainoa kenttä, jossa kansalaisyhteiskunta ja valtio ovat jotenkin yhteyksissä rakenteellisesti. Muilla kentillä sitä ei niin hirveästi tapahtu. Aika nopeasti menee aika. Tässä alkaa tämä meidän ensimmäinen tunti. Me ollaan kohta koossa, mutta tätä keskustelua käydään myöskin tuolla netin puolella meidän live-chatissamme. Ja siellä pitäisi Katin olla valmiina antamaan meille joku kysymys sieltä. No niin, Kati, minkä kysymyksen laitatte nettikeskustelusta meille tänne? Terve, terve Salla, Pasi ja studio. Siellä on aika kuuma meininki teillä. Hei, tulkaa ihmiset myös tänne chatin puolelle käymään keskustelua. Täällä chatissa on keskustelija muun muassa tämmöinen Mia Puda Savonlinnasta. Mialla on naapurissa lomakylä, jonka mökkien omistajista noin 90% on venäläisiä ja hyvin ollaan kuulemma sovussa siellä yhdessä. Nyt siis studiovieraille kysymys. Mia haluaa kysyä, että pitävätkö he uhkana venäläisten maanomistuksia Itä-Suomessa? Ensimmäinen käsi nousi sieltä laudalta. No niin, kiitos. En pidä millään tavalla sitä uhkana. Niin kuin tuossa tuli justiinsa viesti, eräs Mia, terveisiä sinne päin, niin sulassa sovussa asuvat siellä ja ollaan me Lappeenrannassa, itse on tosiaan kotoisin sieltä, niin sulassa sovussa sielläkin asutaan. Ja en näe siinä mitään ongelmaa. Olisin halunnut ehkä keskustella vielä tuosta edellisestä teemasta, mutta jatketaan siitä sitten chatin puolella. Tämä ohjaa meitä hyvin. Ottaa vielä Polina tähän perään. Taas vielä pieni havainto. Olen monesti huomannut, että ihmiset tulee tänne siksi, että ne haikailee sellaista yksinkertaista järjestelmällistä elämää ja rauhaa. Ja se on syynä kiinteistökauppoihin ja myös ihan matkailuun nyt. Nyt keskustelemme tästä aiheesta lisää tuossa heti kakkostunnin alussa, mutta annetaan Sunalle, hän on siellä raapii lähtökuopissaan jo, sano tähän lyhyesti näkemyksesi tähän äskeiseen kysymykseen. Edellä olevat hyvin tätä keskustelua siltä osin jo veivät niin kuin oikeaan suuntaan, että vaikka meillä Etelä-Karjalassa, Etelä-Savossa valtaosa näistä kiinteistöomistuksista kohdistuukin, niin kyllä ihmiset osaavat siellä toimia keskenään ja osaavat elää sovussa. Että näissä maakauppakysymyksissä ei ehkä ensisijaisesti ole kysymys siitä, että etteikö ihmiset tulisi keskenään toimeen, oliko kansalaisuus mikä tahansa. Klepille vielä nopea kommentti. Mun mielestä näistä maakaupassa pitäisi olla niin vastavuoroisuus, että jos suomalaiset ei voi ostaa Venäjältä maata, niin ei venäläisten tietysti pitäisi sitten Suomesta, siis näinhän se pitäisi mennä. Eli suomalaisten pitää olla tiukkoja tässä asiassa ja vaatia sitten niin kuin suomalaisille paremmat myös niin kuin toimintamahdollisuudet siellä Venäjällä, jotta venäläiset sitten saa toimia niin kuin jatkossakin täällä normaalisti. En usko, että välttämättä sitä mitään uhkaa. En usko, että Venäjältä tuodaan mitään sotilaskomplekseja jonnekin omakotitalopihaan tai jotain muuta. Että kyllä Suomessa niin kuin huomataan, jos jotakin epäilyttävää tapahtuu ja siihen varmasti puututaan. Tässä on hyvä alustusta kakkostunnilla. Tässä on tosiaan nyt hurahtanut tämä Venäjän illan ensimmäinen jakso ja käymme varttitunnin uutistauolla ja jatkamme keskustelua siis heti uutisten ja urheilun jälkeen. Ja tuo Katin vetämä nettikeskustelu, se jatkuu koko
ajan siinä tutussa osoitteessa yle.fi/Venäjä-ilta. Ja me näemme siis ihan kohta uutispaussin jälkeen. Pysykää kanavalla. Olen Sergei Kapanen. Olen tuonut 10 miljoonia euroja venäläisiä investointia Suomeen. Rakennan venäläisille asiakkaille muun muassa hirsitaloja avoimet käteen periaatteella. Venäjä on meidän todella tärkeä kauppakumppani ja rajanaapuri. Suomalaisten täytyy osata hyödyntää venäläisten kasvumarkkinat ja potentiaali, mikä löytyy Venäjältä. Nähdään Venäjän illassa heti uutisten jälkeen. Pysykää kanavalla. Tervetuloa takaisin Venäjä-iltaan. Tällä toisella tunnilla keskustelemme muun muassa venäläisten maakaupoista Suomessa ja keitä Suomen venäläiset oikein ovat. Myös Venäjällä on chat jatkuu toimittaja Kati Leskisen johdolla siinä tutussa osoitteessa yle.fi/Venäjä-ilta. Ja seuraava vieraamme on kaviaarikauppias ja rakennusyrittäjä. Hän on tuonut Suomeen arvionsa mukaan 10 miljoonien eurojen arvosta venäläisiä investointeja. Tervetuloa Venäjä-iltaan Sergei Kapanen. Millaisia kykyjä yrittäjällä täytyy olla, että onnistuu kaupankäynnissä venäläisten kanssa? Jos täytyy nopeasti vastata, niin kärsivällisyyttä. Mutta venäläisten kanssa kaupankäynti ei onnistu ainoastaan venäjän kielellä, että täytyy tuntea venäläinen kulttuuri. Ilman venäläistä kulttuuria ei pärjää venäläisten kanssa. Millaisia hintoja asiakkaasi ovat valmiit maksamaan noista avaimet käteen hirsitaloista, joita toimitat? Venäläiset ovat tottuneet saamaan palvelua, eli ne arvostavat siitä, että niitä palvellaan, ne ovat valmiita maksamaan sitä palvelusta, eli ne haluavat saada vastinetta niille rahoille, mitä ne maksavat. Kyllä ne maksavat ihan samanlaisia hintoja, niin kuin kaikki muutkin suomalaiset asiakkaat, mutta palvelutaso on vaan niin kuin korkeampi, mitä me pystymme tarjoamaan meidän asiakkaille. Mutta suomalaisten kanssa tuollaista kauppaa et kuitenkaan käy. Venäläiset ovat, niin kuin sanotaan, rakennusmateriaalit ja tämmöiset asiat, niin kuin venäläisillä on ihan eri luokka, että suomalaiset ovat nihkeitä. Saat paremmin rahaa venäläisiltä, sano se suoraan. Ei se pidä paikkaansa, vaan me pystymme tarjoamaan paljon parempaa palvelua. Miksi venäläinen ylipäätään haluaa Suomeen? Eikö tuolla Välimeren rannoilla olisi paljon mukavampaa? Niitähän on paljon sielläkin venäläisiä, jotka ovat ostaneet kiinteistöä Espanjassa, mutta Suomi on semmoinen erilainen paikka. Tämä on semmoinen pohjoinen kesämökki. Täällä ihmiset, jotkut arvostavat kuuma ilmastoa, jotkut vähän kylmempää ja sanotaan tämmöinen Suomen ilmasto sopii aika hyvin Moskovan ja Leningradin alueen Pietarille, että tämä on ihan rauhallinen paikka. Ruplan kurssi on nyt romahtanut ja huvilan myynti on tyssännyt kuulemma. Mahtaako tämä kaupankäynti tästä enää elpyä? Kyllä se varmasti elpyy. Kyllä Venäjä on ollut aina semmoista siniaaltoa, että joskus mennään satalasissa, joskus vähän hiljempaa, että kyllä se vaan joskus tulee vielä paremmat ajat. No miten tähän venäläisten ostohalukkuuteen mahtaa vaikuttaa se, että venäläisten maakauppoja täällä Suomessa haluttaisiin rajoittaa? Täysin hullu idea. Mun mielestäni ei missään nimessä tämmöistä saa sallia, että tehdään jotain rajoitteita, että niin niitä tontteja voitaisiin myydä tai jotain muuta, mutta niin voidaan keksiä erilaisia ratkaisuja, kuinka sitä asiaa voidaan niin parantaa, että niin erilaisia parannuksia, jotta asiat toimisi paremmin. No niin, tästä keskustellaan lisää. Sergei Kapanen, tervetuloa mukaan studioon. Kiitos. No niin, siitä lähdetään, mihin ensimmäisen tunnin lopussa jäätiin, ja tämän täysin järjettömän idean äiti istuu täällä joukossamme. Suna Kymäläinen, sinä haluaisit Suomen lain, jossa ETA-alueen ulkopuolisten ihmisten mahdollisuutta ostaa tonttimaata Suomesta rajoitetaan, eli venäläisten mahdollisuuksia. Mitä sinä pelkäät? No ei tässä kysymys ensisijaisesti ole pelosta, vaan ensisijaisesti tässä on aika laaja-alaisesta periaatteellisesta kysymyksestä siitä, että puhutaan vastavuoroisuudesta, puhutaan yhtäläisistä oikeuksista ja mahdollisuuksista, mutta myöskin sitten sellaisista asioista, että kuten Euroopassa yli toistakymmentä maata, niissä on tällaisia vastaavanlaisia erilaisia rajoitusmalleja olemassa. Osa niistä koskettaa jopa EUn
kansalaisten tai eri EU-valtioitakin. Että siltä osin niin myös puhutaan luontoarvoista. Tässä tuli esille se, että suomalainen ilmasto ehkä myöskin sijainniltaan moskovalaisille ja pietarilaisille, niin Etelä-Karjala tai suomalainen maa on myöskin välimatkoiltaan houkutteleva kohde. Mutta tulevaisuudessa, jos ajatellaan, vaikka mennään niin pitkälle ja mietitään ilmastonmuutosta ja mietitään kestävää kehitystä, niin kyllä tämä pohjoisen puhdas luonto pohjavesineen ja muineen voi tulla arvoon korvaamattomaan. Myös puhutaan ihan tämän kaltaisista asioista. No, mitä täällä on mieltä? Tämä keskustelu just muistuttaa siitä, mikä mun mielestä on tärkeintä tässä Venäjän keskustelussa, mikä me unohdetaan, on Suomen itsenäisyys. Ja jos joku on tässä kyseenalaistanut sen, niin mun mielestä päinvastoin tässä Venäjä-asiassa meidän pitää käyttää Venäjää hyväkseen siihen, että me vahvistetaan Suomen itsenäisyyttä, että me ollaan puolueeton maa ja että me ei olla pelkästään siellä EU:ssa ja että missään tapauksessa ei oteta NATOa tänne, jotta Suomessa tulisi tällainen NATOn itärajavyöhyke. Ja sen takia, että annetaan venäläisillekin mahdollisuus ostaa täällä, mutta tehdään kaikki Suomen talouden eteen, Suomen kulttuurin eteen, Suomen kansan eteen, suomen kielen eteen. Ja sinä kannatat tonttikauppoja? Ehdottomasti. Mitäs Jukka Mallinen? Joo, musta kanssa tämä on niinku aika kummallinen idea, että kielletään venäläisten huvilakaupat, koska ne, jotka haluavat tulla Suomeen, niin ne on just niitä venäläisiä, joiden arvot on samanlaisia kuin meillä. Siis ei nämä oligarkit, mafiosot tai nämä Putinin upporikkaat KGB-generaalit, eihän ne tule Suomeen, ne mällää jossain ihan muualla. Suomeen tulee tämmöiset vaatimattomat ihmiset, jotka on suhteellisen rehellisesti tehnyt omaisuuden, tykkäävät luonnosta, tykkäävät demokratiasta, laillisuudesta. Herrat tykkää siitä, että nämä shoppailumahdollisuudet niin vaatimattomia. Eli minkä takia me kivitetään just niitä venäläisiä, jotka on samanlaisia kuin me. Nyt on puhuttu tästä symmetrisyydestä, että venäläiset ei saisi ostaa Suomesta, ellei ei suomalaiset voi ostaa Venäjällä. Sikäli kun mä tiedän, niin itse asiassa Venäjällä voi ostaa kiinteistöjä paitsi rajavyöhykkeitä. Toisaalta eikö totta, joo? Siis tosi Venäjällä tämä rajavyöhykke saattaa olla 100 tai 200 kilometriä, mutta minä vastustan ehdottomasti valtioiden välisiä rajojen siirtämisiä sen takia myös sitä, että ulkomailta sanellaan, missä se rajavyöhykke menee. Mutta siis varsinainen ongelma suomalaisille kiinteistöjen ostamisessa Venäjällä on tämä laittomuus ja byrokratia. Mulla on esimerkiksi äitini kotiseutu Äyräpään pitäjän Pölläkkälän kylän Mälkölän talossa. Mielelläni ostaisin sieltä kesäpaikan, mutta niin kauan kuin se on joidenkin korruptoineiden byrokraattien takana, jotka voi ryövätä sen koska tahansa, mä en voi tehdä sitä. Mä odotan kanssa, että laillisuus ja demokratia tulee Venäjälle. Sitä puuttuu. Miksi Lauri ei nyt kommentoi tätä värikästä kielenkäyttöä, KGB-kenraalit ja tällaista? Lauri kommentoi, hän saa juuri tilaisuuden ei ollut nyt ainakin kommentoi. Joo, kiitos. Erinomainen puheenvuoro. Kiitos Igor. Jälleen kerran korostan ja painostan sitä, että unohdettaisiin nyt justiinsa nämä etupiiripuskaa, agentti, salaliitto, tällaiset keskustelut, mutta palataan kuitenkin nyt tähän maakauppa-mökkikeskusteluun. Niin muutama pointti. Ensimmäisenä pointtina arvomaailman pointtiin, niin siis tasavertaisuuteen pitää tässäkin maailmassa pyrkiä. Miksi siis meillä pitäisi rajoittaa niitä kauppoja? Toinen pointti, miksi niitä ei tosiaankaan pidä rajoittaa, niin sitten näin egoistinen näkökulma, eli suomalainen näkökulma. Totta kai tervetuloa, jos kauppa käy, niin se on elinehto meidän Itä-Suomelle tällä hetkellä. Joudun tässä tilassa tosi kovastikin ihmettelemään tällaista lakiehdotusta ja vetoan meidän päätöksentekijöihin, että tällainen ei missään vaiheessa tule mene läpi. Suna Kymäläinen, sä oot Ruokolahdelta sieltä rajan pinnasta. Miksi yrität estää siellä kaupankäyntiä? No ehkä siksi, että meillä on varmasti yksi niitä kuntia, joissa kaikkein konkreettisesti on määrällisesti näitä kiinteistöjä ja maita, mökkejä vaihtanut sitten omistajaa, että siellä on paljon venäläisiä ja kuten jo aiemmin sanoin, niin se ei ole ongelma se, etteikö ihmisten kanssa tultaisi toimeen. Mutta meillä oli vuoteen 2000 asti Suomessa niin tämmöinen laki kiinteistökaupan valvonnasta. Sen yksi perusperiaatteita oli se, että hintatasoa pystytään turvaamaan muun muassa sellaisen, että tavallinen suomalainen kansalainen pystyy vastaamaan siihen hintatasoon. Ja tuohon, mitä juuri äsken... Ovatko venäläiset ostaneet ikään kuin suomalaiset pois markkinoilta siellä Ruokolahdella? Kyllä ihan selkeä, että tällaista kehitystä on tapahtunut, koska kun 9 vuotta sitten
kunnanvaltuustosta mietittiin Saimaanrantatonttien hintoja, niin silloin nuo hinnat oli 30 000, 40 000 ja tässä vaiheessa ei tarvitse kyllä miettiä Saimaanrantatontin ostamista 100 tai 120 000 alle. Ja siihen päälle pitäisi rakentaa vielä se huvila ja tämä ei kyllä vastaa sitä meidän suomalaista kuluttajahintaa. Annetaan tähän väliin Antti Kurhiselle. Hän myy myös asuntoja nykyisin ja muutenkin on kauppamiehen hommia tehnyt pitkin niin kuin uransa. itsekin sanoin, että tuossa aloitin kiinteistövälityshommat jonkun aikaa sitten. Ja minuun on otettu tosi paljon yhteyttä nimenomaan Etelä-Karjalasta ihmisiä, ketkä myy just huviloita ja tontteja, koska ne ei saa myytyä millään tavalla niitä suomalaisille. Kukaan ei osta niitä. Koska se hintataso on niin kova. No niin, suomalaisille, mutta ne on tyhjillä. Eli ne pitäisi myydä, niille ei ole varaa, niiden pitäisi johonkin sijoittaa, mutta niille ei ole oikein, se tontti vaan seisoo. Niin sitten ne ottaa muuhun yhteyttä, kun ne tietää, että mä tunnen Venäjältä porukkaa ja että mä puhun venäjää, että mulla on laaja kaveripiiri siellä, että mä myisin venäläisille. Vaikka nekin omalla tavallaan ollut jotkut, mä tiedän, että venäläisiä vastaan. Mutta nyt ne on valmiita myymään, koska kukaan muu ei osta. Ja mun mielestä onko tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa Suomella varaa ajaa tuommoista lakia? Voidaanko tässä välissä käydä liiketoiminnan periaatteet niin läpi, että miten tämä toimii? Polinan käsi on ollut niin pitkään pystyssä, että kohta sinun kätesi päässyt. Luultavasti on lyhyt repliikki siihen. Mä ymmärrän, että vielä yksi ongelma, joka koskee näitä kiinteistökaupoja, on siinä, että kun puhutaan kuntaverotuksesta, niin nämä loma-asunnot ei voi verottaa samalla tavoin kuin tavalliset asuintuntit. Siinä mielessä tähän varmaan pitää keksiä jokin ratkaisu, että ne kesäasukkaat tai loma-asukkaat panostaisivat myös kuntien infrastruktuurit tasavertaisesti, kun ne kerran käyttää näitä palveluja silloin, kun ne on paikan päällä. Mutta sit syystä ei saa mun mielestä rajoittaa kiinteistökauppoja ja niitä kauppojakin on aika vähän, että siis se on se jokin murto-osa kiinteistömarkkinoista, se venäläisten kaupojen teko. Otas Sergei Kapanen tähän. Eli tässä on oikeastaan pari ongelmaa, että hinta, rahat, jotka suomalaiset saavat niistä tontista, jotka ne myyvät, ne jäävät suomalaisille. Se on yksi asia. Ja mun mielestä se on ihan kaikki on, siinä tapauksessa kaikki on kunnossa. Tässä toinen ongelma on se, että kun venäläiset ostavat omakotitalotontteja, mutta ne käyttävät niitä kesämökkinä, se on se ongelma. Mutta sitten täytyisi katsoa näihin virkamiesten, jotka ovat myynyt Imatra Ruokalahdelle, minkä takia ne ovat myynyt venäläisille omakotitalotontteja. Se on hyvä kysymys. Mikä siinä sitten juuri se sen ongelma? takia haluan sen lain, että näin ei tapahdu. Ongelma on siinä, koska ne eivät käytä niitä mökkiä. Kesämökki on keskellä metsää. Ne käyttävät pyhinä silloin, kun niillä on kesälomat, talvilomat. Ne voivat viettää 2-3 viikkoa vuoden aikana siellä niin kuin ihan rauhassa. Mutta silloin, kun on omakotitalotontti, sehän on ihan tyhjellä. Niin siinä on muut suomalaiset naapurit, jotka valittavat sitten, että talvisin on jo lumet aurattu, nurmikkoja leikattu ja niin edelleen. Talvella nurmikkoja. No siis toisinpäin, mutta tämä on se ongelma. Onko Ruokolahdella tällaista nyt? No kyllä on, ja tuolla Etelä-Karjalassa, Etelä-Savossa niin laajemminkin olemassa. Ja tämä on yksi oikein oleellinen, eikä pelkästään ne tontit, vaan siis ne omakotitalot, jotka muuttuu. Eli tämä muuttaa meidän yhdyskuntarakennetta siltä osin, että meillä on kuitenkin kaavoittajat ja meillä on poliittiset päättäjät, jotka tietyllä tavalla haluavat ohjata sitä. Ja silloin, jos lähtee muodostumaan tällaisia loma-asuntoalueita keskelle kuntataajamia, niin se ei ole kyllä millään tavalla niin kuin, toivottava suuntaus. Ja tämä on myöskin juuri näissä kustannuksiin osallistumiskysymyksissä niin aika suuri oikeudenmukaisuuskysymys, koska ne peruskuntalaiset kustantaa sitä infraa ja sitä perustettua tekniikkaa, mihin sitten loma-asukkaat eivät osallistu. Mutta nyt järjestän kilpailu. Sekä Jukka Mallinen että Juhan Beckman näyttävät, että näin pieni puheenvuoro. Nyt kilpaillaan, kumpi on nopeampi. Jukka aloittaa. Joo. Siis Suomessahan hirveän monella suomalaisilla on tämä 2 asunnon järjestelmä. Niin sehän väistämättä joudutaan kieltämään samalla, jos kielletään nämä venäläisten niin sanotut kesäasunnot. Yksi. Ja toinen, että Suomessa sopimusvapaus, myyjä pyytää, ostaja maksaa. Jos me kielletään tämä, se tuhoaa koko... Editointia Mallinen. Se tuhoaa koko talousjärjestelmän. Kyllä. Kuinka pienempi? Mä oon hirveän ilahtunut, kun mä huomaan, että me ollaan Jukan kanssa perusasioista samaa mieltä. Puhutaan Putinista kanssa. No niin, hei. Joo, mutta mä haluaisin sanoa sen, että mä oon seurannut tätä Sunan lakihanketta aika pitkään, niin kuin tutkinut sitä, ja mä pidän sitä niin kuin erittäin rasistisena. Se on suunnattu tiettyä kansanryhmää vastaan.
vastaan. Sillä on hyvin hatarat perusteet, mutta sitten tähän on keksitty ympärille tällaista kummallista, niin kuin, vähän epämääräistä perustelua. Ja tämä on minun mielestäni lyhyesti tämä on rasistinen lakihanke ja tämä on tämmöinen apartheid-hanke. Mä en tarkkaan tiedä, mistä tämä on peräisin, mutta tutkitaan sitä asiaa. Suna vastaan. Tämä lakialoite tai tämä esitys esittää 5 vuoden asumisvelvoitetta ennen kuin syntyy mahdollisuus ostaa kiinteistöjä tai maata. Tämä on vastaava kuin Ahvenanmaalla tai Tanskassa on olemassa, ja tämä on lievempi versio kuin mitä Suomessa oli, kun vuonna 2000 tämä kumoutui. Tämä on tätä selittelyä nyt tässä ympärillä, mutta venäläisiä vastaan suunnattu hanke, tai minun mielestäni rasistinen. No niin, mites meille käy täällä, jos meillä ei ole kauppaa meidän itäisen rajanaapurimme kanssa? On muutakin kauppaa kuin kiinteistökauppaa, maakauppaa. Katsotaan vaikka tuossa numeroita, tai mikä tulee meille screenille ja televisioruutuihin, että miten paljon pelkästään tax-free-myynti on laskenut alkuvuoden aikana. Venäläisturistien ostokset ovat vähentyneet viime vuoteen verrattuna jo melkoisesti, että koko Suomessa alkuvuoden lukuja -28% ja Lappeenrannassa peräti -34%. Et Lauri Koponen, sinä olet sieltä Lappeenrannasta ja yrittäjäperheestä, niin miten bisneksen ja turismin notkahdus näkyy siellä? Se näkyy tosi konkreettisesti ja vielä nopeasti palatakseen noihin maakauppoihin, niin se vaan edistäisi entistä enemmän tätä laskua. Siksi en tosiaankaan kannata tuollaisia lakiesityksiä. Ja ylipäätänsä meillä äidin kanssa me pyöritetään Lappeenrannassa pientä puljoa kauppaa, luontaistuotekauppaa, tervetuloa kaikki. Se on näkynyt pelkästään nyt kuukauden sisällä. Se ylipäätänsä Lappeenrannassa, niin kuin kaikki kauppiaat tällä hetkellä on tosi kauhuissaan, peloissaan, mitä meille tulee käymään, miten kun kauppa on laskenut noin merkittävästi. Että kyllä nyt jälleen kerran sitä rakentavaa keskustelua ja politiikka saa nyt pistää tämän homman kuntoon, jotta rivikansalaisilla ei rupea raha ja toimeentulo vaarantumaan. Joo, eli tässä nyt on se ongelma, että tässä Venäjän talous nyt vähän ruplan laskun kurssin myötä on huononemassa ja venäläisillä on entistä vähemmän ostovoimaa ja silloin myös he katsoo entistä tarkemmin, että mitä he ostaa ja tuleeko he Suomeen vai ei, skippaako, meneekö ehkä seuraavana vuonna ja onko se nyt niin välttämätöntä. Ja sen takia on hyvä, mitä Sergei Kapanen nosti tässä aikaisemmin esille, että Venäjän talouskin menee vähän niin kuin sinja-aalto, että se kyllä laskee ja sitten nousee, laskee ja nousee. Et silloin kun lähtee tavallaan yrittäjäksi, jos laskee sen varaan, että se on nimenomaan venäläisasiakkaista pitää tulla se suurin osa tuloista, niin sitten pitäisi tavallaan ottaa niissä laskelmissa huomioon se, että sieltä voi tulla sellaista laskua, eikä voi vaan laskea tavallaan hyvälle päivälle kaikkia laskelmia. Sen verran olematta mikään kiinteistöihminen, niin sanoisin, että tietysti ihan turvallisuuspoliittisen perusopin mukaan talous ja kauppa ovat eräitä parhaita ikään kuin rauhan enkeleitä vuorovaikutuksen ja keskinäisen riippuvuuden lisäämisessä. Ja tässä mielessä, kun Suomen talouden tilanne on tänä päivänä yhtenä Euroopan maista, mikä se on ollut iso toivo siitä, että Venäjä voisi olla näissä olosuhteissa myönteinen vaikutus Venäjän kanssa käytävällä kaupalla ja taloudellisella vuorovaikutuksella investointien ja kaupan merkeissä. No nyt viime vuonna kauppa laski 5-6-7% ja tällähän avaa ruplan kurssin arvomuutoksesta johtuen. Se on pudonnut jo ainakin 10%. Tämä on tosi vakava juttu ja merkitsee käytännössä sitä, että Suomen täytyy olla myöskin EUn puitteissa erittäin tarkka sen suhteen, minkälaisia pakotteita EU käyttää tässä talouden tilanteen haltuun ottamisessa ja niiden toiminnassa, jottei synny sitä tilannetta, että EU kyllä panee pakotteita, mutta niiden käytännön vaikutukset ovat sellaisia, jotka kohdistuvat nimenomaisesti kielteisesti Suomen tapaukseen. Mitkä ovat kauhuskenaariot, jos EU-pakotteet laajenevat? Mä tiedän kauhuskenaario on se, että Oy Suomi AB menee kiinni. Hyvä, että Kanerva on tässä enemmän positiivinen, mutta hänen puoluetoverit puhuu kovalla äänellä siitä, että tehdään täydellinen kauppasaarto Venäjän kanssa. Kuka sellaista? No periaatteessa, koska halutaan, että Suomi liittyy NATOon. Ja se kauhuskenaario on se, että täällä tulee Baltian maiden malli. Latviassa on 20 vuodessa EU-NATO-maana hävinnyt 25% väestöstä. Ja mä luulen, että tulee näin käymään Suomessa. Kokoomus tuo tänne NATOn, me ollaan EUn ytimessä, Venäjän kanssa menee raja kiinni ja
2034 Suomessa on 4 miljoonaa ihmistä ja niistä 60% eläkeläisiä. Ei kannata ihan puhua roskaa täälläkään, vaikka täällä tietysti värikkäitä heittoja hyväksytään ja niitä on pakkokin ymmärtää, jotta keskustelu saisi niin kuin lennokkuutta. Mutta että tosiasia on se, että esimerkiksi Suomen pääministeri, nykyinen Suomen pääministeri, on tehnyt tosissaan töitä sen osalta, että nämä EUn pakotteiden vaikutukset olisivat koko EUn alueella sellaisia, etteivät ne nimenomaan kohdistuisi vain Suomeen kielteisellä tavalla. Ja nostan hattua ja minä luulen, että hän kokoomuslaisena, siis Jyrki Katainen, tietää tästä puolueesta ja sen toiminnasta pikkusen enemmän kuin nämä haamukuvat, joihin täällä puhuja viittaa. Me luetaan, mitä hän sanoi julkisuudessa. Kyllä tämä on tietysti erittäin vakava haaste Suomelle ja vakava kysymys. Ja samalla kun tässä nyt keskustellaan siitä, että jos Suomi lähtee pakotteisiin mukaan, niin silloin pitäisi kyllä keskustella paitsi siitä, miten ne jakautuu Euroopan maiden kesken, niin miten ne jakautuu tässä yhteiskunnassa sitten. Me puhutaan silloin ihan konkreettisesti 10 000 ihmisten työpaikoista mahdollisesti. Ja se on aika iso asia. Minkä arvoja ja minkä politiikan ja minkä takia? Ne on sellaisia kysymyksiä, jotka on hyvä myöskin käydä läpi, jotta Suomen EU-toiminnalla ja Venäjä-politiikalla olisi legitimiteetti. Ja meidän kannattaa kyllä muistaa se, että Venäjä on semmoinen kysymys, jossa Suomen on syytä noudattaa omaa linjaa myöskin Euroopan unionin sisällä. Samalla tavalla kuin monet Euroopan unionin jäsenmaat noudattavat itsellensä tärkeissä asioissa ihan omaa linjaa piittaamatta muista. Ja mä en tarkoita sitä, ettei me tehtäisi yhteistyötä, mutta tämä on nyt Suomelle sellainen iso kysymys, joka vaatii kyllä huolellisen harkinnan. Markku, on vaikutettava EUn sisällä niin, että se EUn politiikka on jollain tavalla balanssissa. Nimenomaan, ja siihen pitää olla silloin selkeä oma näkemys. Ja eikö niin, että Katainen on toiminut juuri näin? Ei ole. Nyt on puheenvuoro Kennadilla täällä. Valitettavasti Suomi on integroitu kansainvälisen yhteiskuntaan. Toinen asia, että Venäjän toimet on täysin arvottomat. Ja ne Venäjän toimet ovat tehneet jo oman asian. Venäjän markkinoilta on pakinut 150 miljardia euroa tämän vuoden aikana. Ei ole. Ja sitten, mitä Venäjä tekee seuraavaksi ja minkälaisia seuraamuksia tulee Yhdysvalloilta ja Euroopasta? Se pitää olla hyvin tarkka. Esimerkiksi otetaan Fennovoima. Eli Rosatom aikoo rakentaa Fennovoimaa. Ja samalla Venäjän hallitus ilmoitti, että ne aikoo rakentaa Kriminniemen maalle myös ydinvoimalla. Ja tämä tarkoittaa vähän sitä, että jos Venäjän ystävä Vladimir esimerkiksi kutsuu teidät syömään moskovalaisessa sushi-ravintolassa. Ja siellä on erilaisia herkkuja ja niitä voi syödä turvallisesti, mutta jälkikäteen voi paljastua, että on syöty jotain loisia. Niitä ei tiedä. Ja esimerkiksi jos Rosatom on hommassa tässä. Nyt tuli sellainen vertaus, minä en pysy perässä. Ja Rosatom rakentaa 2 ydinvoimalla Krimille ja Suomelle. Ukrainan valtio voi haastaa oikeuteen Rosatomin. Ja sitten Suomi on tilanteessa. Eli voi haastaa. Se on valtio. Ja valtio voi haastaa oikeuden ja Rosatom voi helposti hävitä tämän oikeuden. Ja se tarkoittaa, että työmaa seis. Miljardia. Polina puhuu nyt. Mä haluan oikeastaan, kun me heitettiin niin rohkeasti asian siltä pienistä mökistä kohti NATOa ja sitten taas Fennovoiman, mä haluan palauttaa tämän sillä takaisin sille taikasanalle NATO nimenomaan. Ja kun tuli vähän heitettyä sitä läppää, että NATO on kokoomus syyllinen, eikä kokoomus ole syyllinen siihen, että halutaan NATO, eikä haluta NATO. Mä oon kerta yhdestä havainnoista, jotka mä oon tehnyt niin kuin muutamalta vuodelta, kun tietenkin seurasin aika tiukasti niin sanottuja huostaanottokistoja muutamalta vuodelta. Ja huomasin semmoisen seikan, että joka kerta jokainen huostaanottokista nosti lööppeille se taikasanan NATO. Ja nyt Naton jäsenyyden kannatus on kasvamassa pikkuhiljaa, mutta ei sentään kasvanut niin, että järjestetään kansanäänestys.
Joten mä haluan kiinnittää teidän huomiota siihen, että mediakentällä ja siinä tapahtuvalla on aika iso merkitys myös Suomen politiikassa jotenkin. Eli ne heijastumat ne eivät ole symmetrisiä eikä suoria. Joten kun me puhutaan mökeistä, Natosta, Fennovoimasta, niin periaatteessa me puhutaan niin monimutkaisesta balanssisysteemistä, että siinä ne tekijät toimivat joskus vähän miten sattuu. No nyt minä en päästä ainakaan NATOa irti tässä. Minä haluan nyt itse asiassa palauttaa mielin viime lauantain, jolloin mainittu pääministeri Katainen oli Ylen Ykkösaamussa ja hän hyvin selkeästi sanoi, että hänen mielestään sekä ihmisten että pääomien liikettä Suomen ja Venäjän välillä pitäisi kohdella kuten ruotsalaisten, virolaisten tai norjalaisten kanssa. Että jos tämä akuutti kriisi tästä häipyy, niin mitä mieltä te olette siitä? Pitäisikö olla vapaa liike? Pitääkö siihen pyrkiä? Pitääkö venäläisillä olla viisumivapaus? Sitä pitää olla ilman muuta edesauttamassa. Se on siis tämä keskinäisen vuorovaikutuksen lisääminen on rauhantie. Se on niin kuin Suomen kannalta niin historiallisesti sanottuna Pietarin tie, jota tässä kannattaa tällä tavoin noudattaa. Mutta se ei ole luonnollisestikaan ainoa tie, jota Suomi yhteiskuntana ja valtiona noudattaa. Meillä on ääritärkeät ne kanavat, jotka yhdistävät Suomen länteen. Me olemme osa sitä arvoperintöä ja se on meidän ankkuripaikka luonnollisesti. Mutta se ei koskaan tarkoita Suomelle sitä, että Suomi pyrkisi kääntämään selkäänsä Venäjälle. Mä itse henkilökohtaisesti aika pitkään sitä asiaa harrastaneena voin sanoa, että vanha suomalaisen puolueen aateperintö, Paasikivet ja kumppanit ovat olleet sen tien ikään kuin luojia. Ja sillä ajattelulla on takana se, että se parhaimmin turvaa Suomen kaltaisen valtion niin kuin olemassaolon ja myönteisen vuorovaikutuksen ison naapurin kanssa, jonka kanssa aina ei ole niin helppo elää. Miten niin ei ole helppo? Mitä meidän muut ovat viisumivapaudesta? Pitäisikö sellainen saada? No Juuli, ainakin minun mielestä Juuli viisumivapaudesta, että kyllä on sitä mieltä, että se voisi niin kuin olla ihan käytössä, mutta tosiaan tässä niin haluaisin kommentoida, että jos pyritään johonkin yhteiskeskusteluun Venäjän kanssa, mun mielestä nämä tapaukset, että Hägglund ja Stubb ovat peruuttaneet matkoja Venäjään, mun mielestä ne ei edistä kyllä tätä yhteiskeskustelua eikä varmaan paranna suhteita, mutta on myös sen kaltaisia sunanlakeja, ei varmasti paranna tätä yhteistoimintaa. Entäs viisumivapaus, Sami Hyrskö? Niin, kun mä oon tänään taas vienyt noita viisumipapereita tuonne viisumitoimistoon ja mä oon tätä parikymmentä vuotta jo niin kuin pyörittänyt, niin siinä on aika vähän itse asiassa lisäarvoa siinä. Niin kuin, että se on vähän sama kuin menisi kaupan kassalle ja sun pitäisi 2 kertaa maksaa se niin kuin ruoka. Että varsinkin tänä päivänä nykyteknologialla, niin ei silloin, niin kuin, se on tämmöistä niin kuin rahastusta niin kuin joka maassa. Niin kuin toisaalta maailman maat aika pitkälle perustuu siihen rahastamiseen, tai sanotaan tämmöiset niin kuin byrokraattiset järjestelmät, että se ei varmasti ole mitään hyötyä, että varmasti se toivottavasti se nopeasti poistuu. Helpommaksi se on mennyt koko ajan. Sergei Kapanen. Viisumi ei saa poistaa. Miksi? Ei missään nimessä. Meillä on ihan tarpeeksi hyvä raja ja ne, jotka haluavat sen viisumin, ne saavat sen. Siinä ei mitään ongelmaa. Eikö passi riitä? Ei riitä. Miksi ei riitä? Ihan kuka tahansa Pietarissa saa vuoden viisumi. Se ei ole mikään ongelma. Niin, mutta passissa näkee, että kuka sä oot. Mistä sä oot? Lauri ja Polina mieltä tästä viisumivapausasiasta? Kiitos. Viisumivapaudesta niin pakko sen verran kommentoida itsekin. Se voi olla tietty tavoite, joka meillä on joskus kauniissa lähitulevaisuudessa, josta olen juurikin puhunut. Jälleen kerran nämä puheet siitä, että meillä on, niin kuin lasketaan verho kiinni, välit poikki ja tällaista, ne ei edistä yhtään tällaista. Meillä pitää olla liikkuvampaa se ihmismassa, meillä pitää olla pääomien liikkuvuutta, meillä pitää olla rahan liikkuvuutta ja yritysten liikkuvuutta, jotta meillä pystyisi kasvamaan myös se bisnes siellä Itä-Suomessa ja jotta myös venäläiset kävisi meillä ja me taas suomalaiset käytäisiin Venäjällä. Eikä olisi mitään ongelmaa. Ja minä ihmettelen tosi kovasti sitä, että mihin on jäänyt se aika. Se oli tyyli eilen vasta, 2 vuotta sitten. Oltiin rakentamassa jo niin tosi paljon Lappeenrannassakin. Suomalaiset innoissaan rakentaa venäläisille kauppoja. Venäläiset innoissaan tulee Suomeen, turismi kasvaa. Yhtäkkiä tulee joku käppi ja nyt ruvetaan puhumaan jostakin ihmeen kahtia jakautuneisuudesta. Että niin oikeasti vastakkainasettelun aika on ohi, näin kliseisesti sanottuna. Ja pitäkää se mielessä. Mihin se on jäänyt? Mä kannatan tästä vuorovastaisuusperiaatetta siinä mielessä, että jos pyydetään Suomelta, että viisumit pois, niin
Venäjäkin, kiitos viisumit pois. Venäjälle pääsee ilman viisumia tänä päivänäkin. Kulkuyhteys sitten kumpaakin maahan. Mä haluaisin tarttua tuohon, mitä Lauri sanoi, että mikä on muuttunut. Mun mielestä se on se muuttunut, että pääministeri Katainen haluaa hyvän viran EU:ssa ja sen takia hän menee EU-ytimeen, NATOn ytimeen. Kaikki uhrataan Kataisen uuden viran takia. Tämä kuitenkin tässä Venäjä-illan aiheessa. Menee aivan eri teille. Venäjä-illan aiheessa, Pasi. Joo, pysytään näissä. Suomessa asuu Tilastokeskuksen mukaan yli 66 000 venäjänkielistä ihmistä. Keitä he oikein ovat? Heitä on täällä studiossakin. Millainen on heidän identiteettinsä? Ja sitten tietysti tämä kaikkein tärkein kysymys, että kumpaa joukkuetta he silloin kannattavat, kun boksissa Suomi ja Venäjä pelaavat jääkiekkoa. Россия, великая наша держава, готова всегда за победу броситься в бой. Российский медведь порвет вас всех на части. Нам подходит только победа, закройте пасти. Всех мы раздавим, как тараканов и гадов. Нашу защиту не пробьет канадский танк. Двуглавый орел на всех сверху смотрит и будет поднят выше всех российский флаг. Наша команда посадит всех на голую задницу. Будем лучшими в турнире, ваша команда не сгодится. Наша команда непобедима. Рвется вперед беспощадный медведь, горький целый порежный Ohi menee! Suomi ottaa paikan välieriin! Suomi pelaa mitaleista! 2014 olympiakisoissa kisaisäntä Venäjä on lyöty ja leijonalauma raatelee komealla tavalla tänään Venäjän ja voittaa ottelun 3-1. Tässä on se aikamoinen jytky kyllä tänään. Igor Parri, teit Antti Kurhisen kanssa aika hurjasanaisen kannatusbiisin Venäjän lätkäjoukkueelle tuossa takavuosina. Vaikka et ole edes Venäjän kansalainen, vaan suomalainen, Suomen kansalainen. Miksimoinen biisi? Joo, tosiaan tehtiin biisi ihan vain puhtaasti sen takia, koska kannatetaan Venäjän joukkuetta, joka on maailman paras jääkiekkojoukkue. Biisi on muuten vuodelta 2012, jolloin tosiaankin tuli kultamitali, oli kotikisat täällä tuolla Helsingissä ja oli mahtava meininki tuolla kadulla. Suomen venäläisten kanssa sitten juhlittiin tätä, että hieno meininki, mutta ei mitään. No sinulla on siis erikseen isänmaa, kotimaa ja synnyinmaa, kaikki 3 eri valtioita. Joo, mä oon niin onnekkaassa tilanteessa, että mä oon syntynyt Neuvosto-Latviassa, siitä tässä rintamerkkikin aina mukana. Ja sitten kotimaana tietenkin Suomi ja sitten isänmaa Venäjä. Siellä on mun juuret ja sukulaisiakin. No Lauri, sinulla on kaksoiskansalaisuus. Joo. Kumpaas lätkäjoukkuetta sinä kannatat, Suomea vai Venäjää, kun pelaavat? Ai niin, rakas perinteinen kysymys. Aina kun äijien kanssa ollaan katsoa lätkää, niin sitä tulee aina heti, jos on Suomi-Venäjä-peli, niin ensimmäisin kysytään. Olen pyrkinyt aina hauskasti diplomaattisesti vastaamaan, että voittajaa kannatan, mutta en oikein tykkää näistä niin tällaisista ehkä ääri tavallaan kansallisuuteen perustuen, että pitäisi valita joku tietty joukkue. Jos joku joukkue voittaa, niin aivan loistava homma, onnea heille. Mutta entäs sitten, jos mennään tällaisiin vähän vakavampaan isänmaan valitseviin tehtäviin ja asevelvollisuuteen? Olet, Lauri, käynyt Suomen armeijan, mutta Venäjällä muutettiin viime syksynä lakia. Sen mukaan sinun kaltaisiasi nuoria miehiä ei enää vapautetakaan asepalveluksen suorittamisesta Venäjällä. Pelottaako sinua mahdollisuus joutua Venäjän armeijaan? No sanotaanko tälle, että onneksi ymmärsin kuitenkin, kun asiaa heti lähdin selvittämään, kun kuulin, niin totta kai, niin onneksi se koskee ymmärtääkseni vain niitä kansalaisia, jotka asuu molemmissa maissa samanaikaisesti. Korjatkaa, jos olen väärässä ja toivottavasti asia on näin. Kuitenkin henkilökohtaisella tasolla sanon, myönnän ihan suoraan, en ole millään mielellä kyllä mielellään lähdössä sinne palvelukseen. Ja toivottavasti sellaista tilannetta ei missään vaiheessa tule syntymään, jotta Venäjän pitäisi rupea omia kansalaisiansa muista maista kutsumaan palvelukseen. No Igor, sinä et ole ainakaan vielä käynyt armeijan harmaissa, mutta mitäs jos Suomi joutuisi konfliktiin Venäjän kanssa? Mitä maata puolustaisit? Pakko kommentoida ensinnäkin, että isänmaata ei valita, vaan se valitsee sut. Mutta jos tällainen utopistinen tilanne tapahtuisi, epätodennäköisesti ja mun mielestä vähän turha kysymys, mutta jos kävisi näin, niin mulla on sukulaisia siellä, mun kirkko on siellä,
mun juuret on siellä, niin mä en kyllä aseisiin tarttuisi. Toisaalta en missään nimessä Suomeakaan vastaan, että mä vois katsoa, että toimisin rauhan välittäjänä siinä välissä vaikkapa. Entäs Lauri, minkälaisia ajatuksia itselläsi on käynyt? No toi rauhan välitys on just se oikeasti, mitä tässä on yrittänyt koko ajan sanoa, että nyt niinku sovitaan nämä hommat ja jatketaan sitä yhteistyötä, mihin jäätiin. Mutta jälleen kerran valitettava tilanne, ikinä ei tiedä, miten historia meitä vie, niin siinä vaiheessa ehkä valinta sitten tulisi kohdistumaan ehkä arvotasolle, että vapaa demokratia, vapaa yhteiskunta, keskusteleva yhteiskunta, se on maailma, johon minä haluan uskoa, se on maailma, mitä minä haluan yrittää rakentaa, ja sen taakse asettuisin. Eli valtio nimeltä? Valtio nimeltä, toivottavasti molemmat valtiot täyttävät siinä vaiheessa sen kriteerin. Igor. Eikö tuo oli niin hyvä vastaus tuossa, kiertelevä vastaus, että unohdin pointtini. Oliko poliitikon vastaus? En halua kierrellä. Jatketaan keskustelua, ottakaa paikkanne takaisin ja jatketaan sitä studiossa muiden kanssa. Se oli hieno diplomaattinen vastaus. Mies puhuu niin kuin sanokin puhuvansa, mutta lähdetään nyt otetaan kuitenkin tämä tärkeä kysymys tässä. Eli jos Suomi ja Venäjä pelaavat jääkiekkoa, niin käsi ylös, jotka kannustavat Suomea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11. Oliko se 11? Noin 11. Ja ketkä kannustaa Venäjää? 1, 2, 3, 4, 5. Tuli samoin käsi 6, 7, 8. Eli 11-8 Suomi voitti tämän leikkimielisen kisan. Mulla on kysymys, että mitä väliä silloin, että niin kumpi kannustaa, että onko tämä jonkinlainen semmoinen vertauskuva? Käytetäänkö sitä vertauskuvaa? Tätä voidaan nyt käyttää tässä vertauskuvan tässä jatkokeskustelussa. Silloin kun se peli on käynnissä, niin sillä on paljonkin väliä. Se on surullista kyllä se. Se on vähän sama asia kuin armeija, että jääkiekko on hyvin väkivaltainen peli ja se, että ihmiset opetetaan tappamaan, niin se on jotain tuommoisia Rooman imperiumin niin kuin peruja, että sitä kannattaa miettiä myös. Mutta mennään tähän keskusteluun, että minkä sortin patriootteja te täällä studiossa olevat venäläissyntyiset vieraamme ovat? Oletteko te niitä maanmiehiä, joita Putinin ja Venäjän valtio tulisi niin kuin tarvittaessa sitten puolustamaan? Niin kuin, tarvitsetko te Venäjän suojelua? En kiitos tarvitse, että mä pärjään ihan hyvin kyllä. Mutta tästä jääkiekosta tuli se vielä sanottava, että silloin kun Venäjällä on hieno joukkue, he pelaa tosi kauniisti ja se on hyvää peliä, niin sitä on kiva niin kuin kannustaa, että niin kuin he on ansainnut sen voiton. Toisaalta tavallaan nyt viime pelit Venäjällä on ollut niin huonoja ja vaikka heillä on ollut niin kuin tosi hyvä se tavallaan se ryhmä siinä, että he olisi pitänyt pystyä paljon parempaan, niin totta kai mä kannustan Suomeen, että lähettää kotiin tommoset, että kun ei tommosella niin kuin huippumiehellä ei saa parempia tuloksia. Jos nyt puhutaan tästä, niin kuin Igor sanoi, että kotimaa ja isämaa on eri asia, eri maa, niin onko se muille tuttu ajatus? Mulla on vielä tähän, niin mulla on itselläkin, kun mä oon syntynyt Viipurissa ja sitten kuitenkin olen myös käynyt Suomessa armeijan. Ja sitten mulla on myös niin kuin Venäjän kansalaisuus, se jäi mulle silloin, kun mä sain myös Suomen kansalaisuuden, koska Suomessa tuli kaksoiskansalaisuuden laki voimaan 2003. Toisinpäin se ei toimi. Ja sitten mä näen sen asian sillä tavalla, että isänmaa on siellä, missä jalat siellä isänmaa. Ja sitten tavallaan, jos sota tulisi, niin totta kai mulla on vaimo ja lapsi täällä Suomessa, että heitähän mä puolustan. Ja totta kai täällä Suomessa, jos asutaan, niin puolustetaan niin kuin ollaan Suomen riveissä, totta kai, että näin se menee. Mä oon reservin luutnantti ja isänmaan puolesta. Ja siinä tärkeintä on, että me pidetään Suomi puolueettomana, ettei tule näitä konflikteja. Ei mennä NATOon, jotta silloin ei tarvitse puhukaan näistä. Kysyit, että ollaanko me täällä olevat niitä ihmisiä, jotka Putinin pyydetään sitten auttamaan meitä. Niin, että siis Suomen venäläisten tila on erittäin hyvä, että täällä ei mitään tarvetta tähän avun pyyntöön lainausmerkeissä. Itä-Ukrainassa tilanne voi olla eri. Antti, sinulla oli sellainen tilanne, että sait vapautuksen armeijasta. Joudut miettimään ristiriitaisia ajatuksia oman taustasi vuoksi. Kerrotko vähän? No mä sain vapautukset niin sanotusti molemmista armeijoista. Eli mulla on semmoinen tilanne, että mun isän puolelta niin kaikki niin ne on suomalaisia, sitten äidin puolelta on kaikki venäläisiä. Ja mulla on vielä ristiriitaisempi, että mun äidin puolelta vaari on ollut sotaveteraani plus ollut sotavankileirillä, suomalais-saksalaisen sotavankileirillä Petroskoalla. Taas iskän puolelta, niin mulla on taas jäänyt sodan aikana Viipurin puolelle, niin karkotettiin sinne Petroskolle, niin mulla on tosi ristiriitainen semmoinen tilanne, että toinen periaatteessa jäi toisen ja toinen jäi toisen puolelle.
Ja mulla on niin kuin vapautus molemmista armeista kyllä, mutta niistä mä en halua niin kuin sen enempää keskustella. Ilkka Kanerva. Mä vaan sen verran tähän käytävään keskusteluun, että ensinnäkin täytyy Venäjää onnitella siitä, miten hienosti hoitivat Sotsin olympiakisat. Se oli upea juttu kerta kaikkiaan, mutta valitettavasti sitten olympiadi ja olympiakisojen välinen aika. Ja heti kun kisat oli ohi, alkoi Ukrainassa ikävä kehitys, jossa tietysti Venäjän rooli on mikä on. Mutta tässä oli yksi mielenkiintoinen juttu, tuossa keskustelukollega sanoi, että Suomi pysyy puolueettomana. Ei Suomi ole, kuulkaa, puolueeton. Me olemme valinneet oman puolemme kansainvälisessä yhteisössä. Suomi on aidosti Euroopan unionin jäsen ja siitä ei ole mitään tarkoitusta peruuttaa pois. Suomi ei ole puolueeton valtio, vaan me olemme aito Pohjoismaa, aito länsi-eurooppalainen valtio ja toteutamme sen arvomaailman mukaista politiikkaa. Eli emme ole itsenäisiä toisin sanoen. Me olemme itsenäisiä valtiollisesti täysin itsenäisiä toimijoita. No lyhyesti kommentoi Jon Helviksi. Kyllä tämä pitää paikkaansa. Kokoomuksen hallitus ei ole puolueeton, mutta onkin kysymys siitä, että meidän pitää palauttaa puolueettomuus, mikä on Suomen perustuslain mukaan ja siitä johtuvien lakien mukaan Suomi on puolueeton. Tässä vapaassa maassa saa sanoa tämänkin mielipiteen. Se on eri asia, että kansa ei ole samaa mieltä kuin kanssa. Mun mielestä tässä kannattaa nyt muistaa, että me, vaikka me olemme EUn jäsen ja sitä kautta poliittisesti sidottu Euroopan unioniin, niin me olemme sotilaallisesti liittoutumatta. Se on aika oleellinen kysymys nyt kyllä tässä Venäjä-suhteessa myöskin. Toinen kysymys, mikä tästä väistämättä nyt nousee esille, niin on se, että kai näillä Suomen teillä ja muilla Suomen venäläisillä joku muukin arvo on kuin todistaa se, että ketä vastaan ne nyt sitten rupeaa sotimaan, jos semmoinen hypoteettinen kysymys tulee. Että musta nämä ajatukset sillan rakentamisesta ja rauhan välittämisestä ja ymmärryksen lisäämisestä, niin ne olisi oikeastaan paljon parempia kysymyksiä ja pohdittavia asioita. Että miten me hyödynnämme tämän rikkauden, mikä meidän maassa on olemassa. Lauri, eikö tämä sun mielestä ole ongelmallinen asia tämä, että sinun ikäiset nuoret miehet, teitä on ilmeisesti noin 1500 Suomessa, jotka saattavat joutua armeijaan Venäjälle? No se voi olla varmastikin ongelmallinen tilanne. Kysyit tuossa alussa, että mikä on patriotismi sinulle. Minulle patriotismi on sitä, että minä puolustan äitiä äitinmaana ja siihen tavallaan myös niin kuin sukuani, joka taas osittain on se venäläisyys, venäläinen kulttuuri, venäläiset tapat. Mie ihailen hyvät puolet niistä, niin mie ihailen niitä tapoja. Yhtä lailla mie ihailen suomalaisia tapoja, mutta se ei estä yhtään minua esimerkiksi olemaan tosi jyrkästi eri mieltä Venäjän valtionpolitiikan suhteen. Meillä pitää olla mahdollisimman avoin ja niin kuin keskusteleva ilmapiiri, jotta pystyisi kritisoimaan vallassa olevaa valtiota. Mielestäni se on täysin mahdoton tilanne, jos se tilanne ajautuu siihen, että minun pitäisi patriottina puolustaa äidistäni saakka Putinin hallitusta. Ei, vaan minä voin yhtä hyvin silti kritisoida sitä hallitusta, niin kuin minä voin kritisoida myös Suomen hallitusta. Jos on tarvetta. Siis. Hyvä, Lauri. Erittäin hyvä puheenvuoro. Kiitos. Saanko mä sanoa tuohon? Sanoppa väliin tässä yhtä naisjuontaja hankkia itsensä kartalle, että mitä piti seuraavaksi tehdä. 19 vuotta ollut Pietarissa, niin mulla on hyvin usein kysytty tätä, että oot sä niinku suomalainen vai oot sä venäläinen vai mikä. Ja mä olin tämmöisessä vastaavassa studiossa, niin kysyt, no mikä se nyt on se sun niinku isänmaa. Ja sitten mä näytin mun pääkoppaa, että tuolla se on se niinku isänmaa, että kyllä se on sillä omassa päässä se niinku isänmaa. Eilinen halusi vielä antaa, otetaan koppi tuosta Markulta, että miten sitä yhteisymmärrystä rakennetaan sitten. No ei ainakaan kysymällä, että kenen puolella sä oot, jos ja kun. Ja mä luulen, että esimerkiksi Ukrainan ongelmat, niin kuin, jos puhutaan tästä etelä- ja itäosista, niin siinä oli jatkuvasti kyseenalaista se, että venäjänkielinen voi olla ukrainalainen. Ja sitä yhteenkuuluvuutta ei rakennettu eikä mietitty sitä. Ja mä pelkään pahoin, että sama tapahtuu myös Baltian maissa, sama tapahtuu Suomessakin, vaikka nämä mittakaavat on paljon pienempiä, mutta täytyy rakentaa sitä suomalaisten identiteettiä tässä muuttuvassa maailmassa
ottaen mukaan myös ne, jotka ovat tulleet jostain muualta tai heidän vanhemmat ovat tulleet muualta. Nyt mennään kierros, jossa kysymys on, miten sitä yhteisymmärrystä rakennetaan. Polina, siihen kysymykseen vaan saa vastata nyt. Okei, no tietenkin mulla on tapana aina vastata niihin, että oot sä Ukrainan tai Venäjän puolella, jonkun muun tai Venäjän puolella, että mä oon Suomen puolella. Ja yhteisymmärrys muun muassa rakentuu siihen, että kun ihminen hakee toisen, siis Suomen kansalaisuuden, joka tulee niin kuin hänen omasta päätöksestä, niin pitää ymmärtää, että hän siten ottaa vastuuta siitä uudesta kotimaasta ihan niin kuin tasavertaisesti kuin siitä kotimaasta, jonka kansalaisuus hänellä on alun perin siksi, että hän on sinne syntynyt. Emme kanna vastuuta siitä, missä me ollaan syntyneet. Olemme syntyneet Amerikassa, Afrikassa, Aasiassa, Venäjällä, Intiassa tai missä. Mutta kun me tehdään aikuisina sellaisia päätöksiä, että haetaan maan kansalaisuus, niin pitää ymmärtää, että tämä on vastuullinen päätös. Ja tämä on minulle esimerkiksi sen yhteisymmärryksen perustaa, että tämä mun päätös niin kuin tehdään minusta tasavertaisen kaikkien muiden niin kuin suomalaisten kanssa tietty. Ja tästä haluan lähteä tässä keskustelussa. Miten sinä, Maria, ajattelet, ottavatko Suomen venäläiset riittävästi vastuuta Suomessa? No katsotaan, yhteisymmärrystä pitäisi tuoda aloite siitä, että pitäisi vähentää propaganda Venäjä vastaan. Mitä tässä äsken on tapahtunut? Mä olen ilman muuta samaa mieltä. Siis ei mitään kansakuntaa vastaan saa harjoittaa perusteetonta propagandaa. Mä olen täysin samaa mieltä, mutta saanko sanoa lyhyesti, että Venäjän ongelma nyt tänä... Anteeksi, mä kuuntelen mielelläni. Joo. Minä jatkan, voiko? Joo, please. Kiitos. Just do it. Kiitos. Jos tämä on propaganda, alusta pitäisi vähentää. Jos minä avaan joka päivä Helsingin Sanomat, siellä joka päivällä Venäjä siitä huono, Venäjä siitä huonompi. Mutta Helsingin Sanomat on suurin ongelma Suomessa tänä päivänä. Helsingin Sanomien russofobia. Helsingin Sanomien edustaja ei ole vastaamassa tähän näin. Mutta ei koskaan sanota, mitä se on Amerikassa huono. Amerikka teki vallankumouksia jo vuodesta 1953 ja vähintään 80 vallankumousta jo tehty. Ja ensimmäinen oli Iranissa ja sitten se Chile ja missä vaan. Ja tämä on Suomen mielessä, se on vapauttaminen ja demokratian tuottaminen. Semmoinen tuo propaganda on. Ja minä katselin, tämä on, anteeksi vaan arvoisa toi kansanedustaja Luna, minusta hän on vain aloitti oma vaalikompania, kun hän tiedät, että täällä on paljon yhteisymmärrystä. Meillä tulee vielä viimeinen puhua. No niin. Joo, että hän vain aloitti saada kommentoida. Joo, että hän voi aloitti oma vaalikompania, kun hän tiedät, että täällä on paljon propagandan uhria ja hän haluaa, että sitä lopettakaa toi kaupat. Minusta se on raha, se on raha. Jos tämä on mikä toin, kuka tahansa, jos hän maksaa, rahat ei ne haise, ne on ihan samat. Tämä vähän katoaa tästä yhteisymmärryksen rakentamisesta nyt taas. Suna vastaa nopeasti. Anteeksi, minä en vielä lopetanut tämän. Nyt meidän ohjelma-aika tulee vastaan, on pakko nyt lopettaa, että meillä tulee vielä yksi vieras tänne, että olisi vastata tuohon syytökseen. Suna lyhyesti siihen sitten. Joo. Ei pidä paikkaansa. Mä oon ollut 2007 vuodesta alkaen tuonut eduskuntaa kansalaisaloitteen tästä asiasta, että mun vaalikampanja ei juuri nytten alkanut, että oli aika suuri syyte siitä. Ja mitä tulee rasismiin, josta minua syytettiin tämän aloitteen osalta, niin tätä samaa rasismia siltä osin harjoitetaan sitten Venäjältä meihin suomalaisiin päin. No niin, nyt mennään ohjelmassa eteenpäin. Nyt ohjelmassa eteenpäin tulee vielä yksi vieras tänne. Hänen pitäisi mahtua tänne keskustelemaan hetkeksi ehkä aikaa. Hän rauhoittaa jopa tätä keskustelua ja tuo sitä yhteisymmärrystä. Yleisöltä ehdotuksia, keitä pitäisi kutsua vieraaksi tähän Venäjä-iltaan. Moni toive toteutui, olette nähneet ja kuulleet tänä iltana. Mutta moni halusi nähdä tässä keskustelussa myös sotaveteraanin ja mehän toteutamme nyt tämän toiveen. Yli lumisten peltojen kohti vainolaista, eteenpäin kaiken uhallakin, kotiemme, uskomme ja isänmaan puolesta, eteenpäin. Sotahuutomme soi 1000 kertaa. Eivät he milloinkaan ota maatamme tuuman vertaa. Joka tuumasta taistellaan.
Veli, myö veren hintahan miekkas. Mies väisty ei paikaltaan. Pyhä synnyin maa, sinun hiekkas, mitä kerran se kertookaan. Tervetuloa Venäjä-iltaan veteraani Simo Helminen. Kiitoksia. Kiitos, että otit kutsumme vastaan. Kiitos. Sinä olet seurannut tätä keskustelua tuolla lämpiön puolella. Mitkä ovat päällimmäiset ajatukset, mitä tämä on sinussa herättänyt? No, siellä on ollut siis semmoisiakin ajatuksia, mitä minäkin olen noin mielessäni ajatellut, että suhteet pitäisi pitää sinne itään päin hyvinä, koska siellä on isot markkina-alueet, että noin kaupankäynti olisi hyvin tärkeää ja johtuen juuri siitä, että siellä on sitä markkina-aluetta. Hyvä, mennään vähän tuonne historian taaksepäin. Sinä olet elänyt pisempään kuin monet meistä ja muistat ajat myöskin ennen noita sotia. Miten neuvostoliittolaisiin venäläisiin silloin suhtauduttiin? Muistatko? No, kyllähän se oli semmoista pikkusen epävarman sorttista aikaa, että siinä ehkä oltiin vähän niin kuin varpaisillaan, että onko sieltä tulossa mitään noin. Mutta ei se nyt pahemmin häirinnyt. Mikä se sana oli silloin, millä naapuri viitattiin? No, joku käytti semmoista ryssäsanaa, mutta en minä ainakaan omalta kohdaltani muista, että olisin sitä kovin innokkaasti käyttänyt, koska mä olin kovasti innostunut urheiluun ja siinä oltiin aika lailla niin kuin vähän samaa porukkaa. Tapahtuiko siellä joku muutos sotien jälkeen, kun elettiin sitä YYA-aikaa, ystävyysyhteistyö avunanto? Niin? No, kyllä siinä oltiin vähän niin kuin lähempänä toisiamme, että ei siinä eroteltu sillä tavalla. Kun sinä olet urheilumiehiä, niin missä lajissa sinä kilpailit? Painonnostossa. Ja ihailin juuri venäläisiä painonnostajia, se oli maailman huippunostajia. Oletko heidän kanssaan samaan aikaan lavalla? En ollut niin hyvä nostaja, että olisin päässyt meinaan niin pitkälle. Mitä nyt tässä ajassa, uskotko sinä, että se ryssittely jotenkin elää vielä suomalaisten sielun sopukoissa? No en mä kyllä oikeastaan ole kuullut sitä sanaa käytettävä, aina niissä porukoissa, missä mä olen liikkunut. Että kyllä paremmin puhutaan niin kuin venäläisistä. Niin. Jos kun tätä yhteistyötä tässä nyt niin kun etsittiin, niin mikä on sotaveteraanin viesti tälle seurakunnalle ja suomalaisille, että miten sitä yhteistyötä saadaan rakennettua? No, ystävälliset suhteethan pitää säilyttää Venäjälle ja kaiken näköinen kulttuuri, vaihto, urheilu, taide, niin sitä välistä toimintaa pitäisi vaan pitää yllä. Jokerit KHL ettei eristäydytä. Joo. Niin. Simo Helminen, kiitos tästä. Ota paikkasi Kiitoksia. täältä ja jatketaan keskustelua. No niin, aplodien kerran Simo Helminen saapuu istumaan tänne Ilkka Kanervan viereen. Millaisia ajatuksia nyt sitten studioväessä heräsi näistä sotaveteraanin ajatukset, Johan Beckman? No, minun mielestäni tämän keskustelun tulos ja muutenkin tämän yleisen keskustelun tulos on se hirveän tärkeä havainto siitä, että tämä Ukrainan kriisi ja siellä tapahtuva selkkaus tällä hetkellä niin on oikeastaan mielestäni vahvistanut Suomen itsenäisyyttä. Ja se on myös vahvistanut Suomen puolueettomuutta. Että on herännyt tällaisia puheenvuoroja aika paljon, mistä Jon Hellevik tässä mainitsi, että Suomen vahvuus on siis puolueettomuus. Ja Suomen vahvuus on myös
myös hyvät suhteet Venäjään. Siis me olemme suomalaisia, olemme aina olleet suomalaisia, asumme Suomessa, jopa Venäjän yhteydessä olimme suomalaisia, asuimme autonomisessa Suomessa. Sitä ennen tulimme ruotsalaisia. Niin, tulimme suomalaisiksi. Suomen kansakunta luotiin Venäjän yhteydessä. Nämä sanktiot ja mustat listat, joita tällä hetkellä ajetaan Venäjää vastaan, ne ei vaikuta Venäjään millään tavalla. Ei millään tavalla. Ne on täysin turhia nämä sanktiot. Ne pitää unohtaa ja keskittyä normaaleihin naapuruussuhteisiin. Jukka Malli. Joo. Siis mun mielestä Suomen vahvuus on kuitenkin meidän yhteys demokraattiseen Eurooppaan, demokraattiseen länteen. Anteeksi, missä se on? Mistä sellainen löytyy nykyään? Ja mikä se Hei, kuitenkaan annetaan nyt puheenvuoro katsojille tehdä tätä ohjelmaa. On yhtä tyhjän kanssa, että me tarvittaisiin paljon vahvempia takuita. Ja nyt, kun Euroopan tilanne on suuren kysymyksen alasena, niin mun mielestä se on meidän päättäjiltä aika vastuutonta olla katsomatta sitä pelottavaa todellisuutta, joka meidän edessämme on auennut. Älä nyt mene siihen NATOon, Jukka. Älä mene siihen NATOon. Kiinnostavaa on esimerkiksi, puhuttiin tästä niin kuin propagandasta, että meidän tiedotusvälineet on Venäjän vastaisia propagandistisia. Tuo neuvosto ajan, jolloin jopa oltiin säätämässä rauhanlakia, että Venäjän Neuvostoliitosta ei saisi kirjoittaa mitään kielteistä. Mun mielestä tiedotusvälineet meillä on varsin maltillisesti ja tarkasti raportoineet Venäjästä, kuten sanottu, varsin objektiivisesti. Ja se, että ajatuksen vapautta yritetään kaventaa huutamalla tästä propagandasta. Että siis todella meidän päättäjiltä ihmiset on huolissaan, me odotetaan meidän itsenäisyyden vahvistamista. Otan välittömästi kopin vastaan. Tämä oli valtioviisas puheenvuoro. Ainakin itse koen sen sillä tavalla. Ja totean samalla, että minun elinaikanani mä koen, että tänä hetkenä eletään Euroopassa ehkäpä kaikkein vaarallisinta aikaa, minkä minä olen kokenut, jos tämä eskaloituu, tämä kriisi, ja joudutaan sotilaallisen voimankäytön tielle. Ja sanoisin tähän veteraanin arvostettuun puheenvuoroon liittyen, että Suomi voi antaa erittäin merkittävää panosta koko Euroopalle sikäli, että meillä täytyisi olla syvempää viisautta myöskin ymmärtää Venäjää, eikä vain pitää eristämässä ja blokkaamassa pelkästään Venäjää, vaan myöskin ymmärtää se ja antaa muiden eurooppalaisten tajuta myöskin sitä, mikä Venäjän todellisuus oikeasti on. Miten se on mahdollista, kun kukaan ei osaa Suomessa venäjän kieltä? Miten se on mahdollista? Hyvä huomio sinänsä. Niin. No, Marja, vastaapa sinä. Tässä oli äsken puhetta suomalaisesta mediasta. Medialle naurettiin ja nyt tuli puhetta myös tässä venäjän kielestä. Pystytkö tekemään näistä hyvää synteesiä vastaukseksi? Täytyy ensin varmaan lähteä siitä, että siinä mielessä Sami olet kyllä varmaan oikeassa, että venäjän kielen taito ei varmastikaan toimittajakunnassa yleensä. No siis se oli prosentti sama kuin latinan kielen taito. Kovin suurta, mutta kyllä sitä kuitenkin on. Ja jos puhutaan siitä, että me annamme tiedotusvälineet Venäjästä kielteisen kuvan, niin jos näin on päässyt syntymään, niin mistähän se voisi johtua? Älä viitsi. Eilen on myöskin toimittaja-osastolla, niin mitä mieltä sinä olet tästä suomalaisen median? Saanko me jatkaa kielestä vielä? Eli jos Venäjältä on jotain kielteistä kerrottavaa, niin se varmasti kerrotaan. Se varmasti kerrotaan, mutta sieltä kerrotaan myös paljon myönteistä, mutta jostakin syystä sitä informaatiota ei noterata. Ei kerrota myönteistä. Mä luen päivittäin Hesarin ja kaikki muut. En ole ikinä lukenut myönteistä. Katso meidän uutisia. Kyllä Yle ansaitsee hyvän toimittajamme, mitä mieltä olet tuosta Hesarista on aika hauskaa, kun mä puhuin Niemeläisen kanssa, joka on ollut viime vuonna. Tuli ihan kuukausi sitten Helsingin Sanomien kirjavaihtaja. Ja hänen kanssa keskusteltiin tästä hipsteri-jutusta. Niin hän sanoi, että on jotenkin ilmapiiri niin mustavalkoinen, että hän sai syytteet siitä, että hän jotenkin yrittää esittää Venäjää erilaisena kuin se on. Suomalaisten mielestä. Suomalaisten mielestä. Ja hän teki jutun mistä? Koska hän teki yhden positiivisen jutun. Se ei ole ollut yksi juttu. Hänellä on paljon juttuja ollut ja on ollut muillekin toimittajille, niin kuin Susanne esimerkiksi, joka oli hänen ennen häntä. Mutta se, että hänen ajatus lähti siitä, että kun hän ajatteli, että joka vuosi Suomeen tulee viettämään uutta vuotta 400 000 venäläistä. Ja ne viettävät täällä aikaa, ne tekevät ostoksia
ja sitten tyytyväisenä lähtevät sinne Venäjälle takaisin, niin suomalaisille varmasti se on hirveä shokki, että miten voi lähteä tämmöisen pahan maahan takaisin. Ja hän lähti tekemään sitä juttua tavallisten moskovalaisten ja pietarilaisten elämästä. Mutta se, että se mustavalkoisuus, se on puolin ja toisin. Mutta tänä päivänä en kyllä lähtisi sanomaan mitään, kun on tämä tilanne hyvin pelottava minusta esimerkiksi. Polina on myös toimittaja. Joo, mä olen myös toimittaja ja media-alan yrittäjä ja sellaisena sanoisin, että on sellainen ikävä ilmiö kuin uutismarkkinat. Eli toiset uutiset siterataan ja tavallaan myydään paremmin kuin toiset. Tieto myy paremmin kuin toinen tieto. Ja valitettavasti on koko maailman trendi siinä, että kielteiset uutiset myy paremmin kuin positiiviset. Ja tähän on tehtävä jotain, ja kyllä yhden maan sisällä varmaan voi tehdä paremmin sitä eteen jotain kuin koko maailmassa. Eli jostain on lähdettävä. Ja on tehtävä yhteistyötä vaikka ruohonjuuritasolla, että uutisvaihto olisi niin kuin monipuolisempi ja kirjaavampi kuin se nyt on. Sergei Kapanen. Mä haluan lisätä tuohon veteraanin puolelle. Mun äidin juuret ovat kaikki sieltä Inkerimaalta ja vaarini on ollut talvisodassa Suomen puolella. Ja tässä isän puolelta on ollut Venäjän puolella, että niin kuin mulla on semmoinen historia kanssa, joka niin kuin mennään 50-50. Mutta no, niin kuin aika on mennyt. Meidän pitää katsoa eteenpäin. Meillä on lapset kasvamassa, meillä on niin kuin tulevaisuus. Meidän pitää katsoa, pärjääkö Suomi oikeasti ilman Venäjää. Mikä on se Venäjän tärkeys tässä niin kuin Suomi-maalla. Koska täytyy muistaa, että se on meidän rajanaapuri. Venäjällä on valtavat potentiaalit, mitä suomalaiset eivät osaa käyttää. Että jos palataan ajasta taaksepäin, kuinka Kekkonen hoiti aikoina Venäjän suhteita. Sehän oli ihan ilman muuta parasta kaupankäyntiä, mitä on koskaan saatu ja minkälaisia niin kuin Venäjän suhteita on ollut. Niin, että meidän pitäisi kehittää tätä toimintaa ja katsoa eteenpäin. Igor. Niin tähän median mustavalkoisuuteen ja siihen, että miten kielteisesti täällä Venäjästä kirjoitetaan, myy tai ei, mutta mä oon itse kasvanut Suomessa, käynyt kaikki luokat läpi täältä ekasta lähtien, niin voin sanoa, että mä olin äärimmäisen venäjäkielteinen, miksiköhän, ympäristö, media. Eli tämä negatiivinen uutisointi ruokkii rasismia ja sitä kautta vaikuttaa talouteen, politiikkaan, NATO-intoilijoihin ja niin poispäin. Lapsesta asti kasvatetaan tällainen Venäjän vastaisiksi ihmisiksi. Yritetään lähteä nyt siihen, että mitä voidaan, ettei niin kuin vaan moitita, mitä voidaan tehdä. Mitä te ajattelette esimerkiksi Helsingin Sanomien siellä on tällä hetkellä myöskin venäjänkielistä aineistoa. Ylellä on Ylen Novosti. Millaisina askeleena te nämä näette? Mä näen erittäin huonona askeleena, koska se tarkoittaa, että Venäjäksi tuotetaan sitä samaa propagandaa ja laitetaan nyt venäläiset tämän saman Helsingin Sanomien propagandaa alle. Ja se on ja Ylen propagandan alle. Siis anteeksi, ei Helsingin Sanomien, tässä tapauksessa Ylen propagandan alle. Ovatko kaikki samaa mieltä? Ei. Ylen venäjänkielinen toimitus on täydellisesti värivallankumouksellisten hallussa. Se on Venäjän Harmi, että Levan ei ole nyt täällä studiossa vähän chatin puolella. Nyt on Lauri Koponen. Kiitos. Yes. Tämä propagandakeskustelu jatkuu. Olen katsonut esim. Marian lähetyksiä, niin kuin haastatteluja ja tosi niin kuin iloisesti todennut, koska itselläkin on ollut nyt tässä alkuvuodesta tosi suuri kysymys, että mitä mediaa uskoo. Twitteri on niin kuin kaikkein pahin, koska sieltä tulee sekunnin välein kuvaa. Seuraa yhtä lailla sitä Euromaidania, seuraa yhtä lailla virallisia Venäjän reportaaseja tai jotain lehtien juttuja. Se on niin mustavalkoista ja on ollut iloinen, että on pystynyt huomaamaan myös sellaisen keskitien, jonka on ainakin Marian niistä uutislähetyksistä, mitä itse on nähnyt. En ole hirveästi katsonut niin kuin muita reportereita, nyt en muista nimiä, mutta että on hienoa huomata, Maria on ollut paljon töissä. Joo, no se on ollut paljon varmaan töissä, mutta on hienoa huomata, että edes jonkinlaiseen objektiivisuuteen, totta kai nämä kaikki asiat on mielipiteitä loppujen lopuksi, mutta jonkinlaiseen objektiivisuuteen ollaan myös tässäkin asiassa päästy, ainakin se pyrkimys paistaa ilme. Miten ne keinot, miten sitä yhteistyötä rakennetaan, niin sitä rakennetaan vaan omalla hyvällä esimerkillä. Sitä on ihan
meidän Igorin kanssa pystyi menemään myös osittain täysin samaa kokemusta. Lapsuudessa oli aikakin julmia settejä, mitä siellä pojat heitteli jossain alaluokissa. Mutta lapset totta kai keksii vaikka mistä punaisesta hatusta ei alkaa. Ei ole muuttunut miksikään aikuisiällä. Onneksi jälleen kerran olen huomannut, että omalla hyvällä esimerkillä niitä ennakkoluuloja juurikin puretaan ja vai siten pystytään rakentamaan sitä yhteistyötä. No niin, tuli jämäkkä puheenvuoro Lauri Koposelta. Ohjelma-aika on nyt siinä vaiheessa, että meillä on nyt ajankohtaisen kakkosen Venäjä-illan perinteisen käsiäänestyksen aika ja sehän haetaankin sitten tuolta sosiaalisen median puolelta. Kati antaa meille kysymyksen. Onko Kati kuulolla? Meidän pitäisi saada sieltä. No siinä on Kati. Mistä äänestämme? No niin, Salla ja Pasi, me tosiaan kysyttiin tätä käsiäänestyksen aihetta täällä netissä ja vastauksia tuli aika paljon siis sekä Twitterissä että meidän nettihuoneessa. Ja tässä se nyt tulee ensin suomeksi. Jatkuvatko Venäjän väliintulot muuallakin Itä-Euroopassa? Ja Sammapo Ryska. Будет ли Россия проявлять активность и в других восточноевропейских странах, такую же активность, как и на Украине? Me vastaamme ensin. Ei ole pakko vastata. Tämä on täysin harkitsematonta provokaatiota. Se on nyt yleisöltä tullut kysymys. Koska lopetatte hakkaamasta vaivaanne? Propaganda vai jatkuu? Saanko sanoa, että en pidä pois suljettuna sitä mahdollisuutta, että me tulemme näkemään Krimin kaltaisen tapahtuman vaikkapa Moldovan tai Transniestren tapauksina. Onneksi ei meistä Toivottavasti. Aggressio, jatkuva miehitys. Niin. Ihan lyhyesti vaan, että perusasia on tietysti se, että jos Amerikka on tehnyt jossain rikoksen, niin ei se oikeuta Venäjän tekemään rikosta. Oikeuttaa se lakialoitteen tai jokin. Se on ihan yksi. Venäjä on anneksoinut vieraan maan alueen. Siitä huolimatta... Ei ollut vielä, siellä oli laiton vallankaappaus. Hyvät herrat, missä on laillinen hallitus? Meillä oli tarkoitus saada tämä rauhanomaisesti yhteisymmärrykseen tämä lähetys. Johan Beckman, tämä oli tarkoitus kuitenkin, vaikka me elämme tässä kireässä maailmantilanteessa, pyrimme lopettamaan tämän lähetyksen suhteellisen rauhallisesti ja yhteistyöhakuisesti. Se on tullut jo kuvitettua tässä moneen kertaan, että tämä kiihkeä molemminpuolinen propaganda on olemassa ja voidaan huudella toinen toiselle, mutta ei somisteta tätä iltaa enää sillä. On nimittäin tullut nyt ruusun aika. Gleb Simonov yllätti meidät. Hän on tullut ruusun kanssa tänne studioon. Kenelle haluat sen antaa ja miksi? Joo, mä haluan antaa tuomani ruusun sotaveteraanille. Ja perustelen asiaa sillä, että ilman hänen ja hänen kaltaisten miesten panosta ja uhraamista, niin Suomi ei olisi olemassa sellaisena kuin Suomi on tänä päivänä. Ja mun mielestä jokaisen suomalaisen pitäisi niin kuin palauttaa nämä asiat säännöllisesti muistiin, että moni asia ei ole itsestäänselvyys. Ja haluaisin nimenomaan hänelle vieressä. Hyvä. No niin. Kiitos. Näin. Ruusu luovutetaan sinne, minne se kuuluu. Ja me sanomme, että spasiba. Kiitokset teille arvon keskustelijat tässä salissa, Mediapoliksen alueparlamentissa. Kiitos myös katsojille sekä sinne kotikatsomoihin että chattiin ja somekeskusteluihin osallistuneille ja kaikille ruutuviestejä lähettäneille. Ja tähän loppuun täytyy todeta, että toivottavasti naapurin puna-armeija käy Suomessa sitten jatkossakin vain laulamassa. Hyvää yötä. Hyvää rauhallista yhteistyöhakuista yötä. Those were the days, my friend, we thought they never end. We'd sing and dance forever and a day. With the light we choose, we'd fight and never lose.
soy